Suomen luonnonsuojeluliiton Lapin piirin toiminnanjohtaja. Saamelaisten totuus- ja sovintokomissio luovutti 4. joulukuuta 2025 loppuraporttinsa valtioneuvostolle, saamelaiskäräjille ja Kolttien kyläkokoukselle. Työssään komissio kuuli lähes 400 saamelaista ja tilasi 25 eri asiantuntijoiden laatimaa erillisselvitystä. Loppuraportti sisältää suosituksia ja toimenpide-ehdotuksia, joita tulemme tässä webinaarissa käsittelemään erityisesti ympäristönäkökulmasta. Lisäksi keskustelemme järjestöjen ja muiden ympäristötoimijoiden mahdollisuuksista edistää raportin suosituksia. Minulle on ollut tärkeää järjestää tämä webinaari kunnioituksesta sitä valtavaa työtä kohtaan, jonka saamelaisten totuus- ja sovintokomissio on tehnyt. Haluan omassa työssäni tehdä myös osani raportin suositusten edistämiseksi ja haastan kaikki osanottajamme täällä paikalla samaan. Tähän webinaariin on ilmoittautunut yli 250 ihmistä ja olen todella iloinen, että asia herättää kiinnostusta. Suuri kiitos jo etukäteen puhujillemme: Ulla Aikio-Puoskari, Jan Saijets, Tero Mustonen, Klemetti Näkkäläjärvi, Kukka Ranta. Kiitos webinaarin järjestämisestä myös Edda Sundströmille, joka toimi pääkoordinaattorilla tässä, sekä Elina Mikolalle. Vinkkaan myös samalla, että 12. maaliskuuta järjestetään myös englanninkielinen webinaari käsitellen saamelaisten totuus- ja sovintokomission työtä Suomen arktisen seuran ja Historians Without Bordersin toimesta. Ja laitan linkin tästä tuonne chattiin, niin voitte ottaa sen sieltä talteen, jos olette kiinnostuneita kuulemaan myös siitä. Tämä webinaari me tullaan tallentamaan ja se julkaistaan myöhemmin Suomen luonnonsuojeluliiton Lapin piirin YouTube-tilillä. Linkki toimitetaan kaikille ilmoittautuneille ja julkaistaan myös meidän sosiaalisen median kanavissa. Ja seuraavaksi mä luovutan puheenvuoron Elina Mikolalle Amnestystä. Kiitos. Hei, tervetuloa Puhdaspoahti minunkin puolestani. Mä olen Elina Mikola, Amnesty International Suomen osaston ilmasto- ja ympäristöasiantuntija, ja tässä roolissa on seurannut hyvinkin tiiviisti Saamenmaan maankäyttöön ja luontoon liittyviä kysymyksiä ja tietysti myös totuus- ja sovintokomission työskentelyä. Mulla on kunnia ja ilo toimia tämän webinaarin moderaattorina, eli jakaa puheenvuoroja ja yrittää pysytellä sovitussa aikataulussa. Meillä on tässä webinaarissa paljon asiaa ja asiantuntemusta, mutta aikaa on valitettavasti vain 2 tuntia, joten me ollaan varattu kysymyksille hetki aikaa tuonne webinaarin loppuun. Jos osallistujilla nousee kysymyksiä, niin niitä voi lähettää tuon Teamsin chatin kautta. Tämä tällainen webinaari on nyt sen muotoinen, että vain puhujilla on puheoikeus ja kameraoikeus, eli osallistujat voi lähettää kysymyksiä ja kommentteja ainoastaan chatin välityksellä. Sitten meillä on täällä teknisenä tukena Amnestystä Emma Åhman, eli jos teillä on jotain Teamsiin liittyvää kysymystä tai teknistä ongelmaa, voitte laittaa chatin kautta myös Emmalle viestiä. Mutta jos esimerkiksi ääni ei kuulu tai kuva ei toimi, niin kehotamme vaan kirjautumaan ulos webinaarista ja uudestaan sisään, niin se yleensä auttaa. Ja tähän alkuun haluaisin vielä muistuttaa, että tehdään tästä tilaisuudesta ja tilasta yhdessä turvallisempi ja noudatetaan seuraavia periaatteita. Eli kunnioitetaan toisiamme ja toistemme puheenvuoroja. Kaikenlainen henkilöön menevä häirintä ja henkilöön menevä puhe on ehdottomasti kielletty chatin puolella ja se voi johtaa tilaisuudesta poistamiseen. Ja pitäydytään tässä keskustelussa tämän tilaisuuden aiheessa. Ja lisäksi on hyvä muistaa, että me ollaan täällä oppimassa yhdessä. Nämä on monille meistä uusia asioita ja otetaan vastaan uudet aiheet, henkilöt ja näkökulmat ennakkoluulottomasti. Kaikenlaiset kysymykset ja erehdykset on sallittuja ja ne on osa oppimisen prosessia. Mä uskon, että meillä on tässä edessämme oikein antoisa 2-tuntinen. Ja pidemmittä puheitta mä annan ensimmäisen puheenvuoron saamelaisten totuus- ja sovintokomission pääsihteeri Ulla Aikio-Puoskarille, joka kertoo meille totuus- ja sovintokomission työstä ja tästä loppuraportista. Kiitos paljon ja kiitos järjestäjille tämän tilaisuuden järjestämisestä. Minäpä yritän nyt jakaa tuolta tuon oman esitykseni. Näin. Ja te pyysitte aluksi kertomaan vähän omasta itsestä, niin voin sen verran kertoa, että istun Sodankylässä, asun täällä ja olen kotoisin Sodankylän Vuotsosta, eli alueelta, joka on
niin kuin saamelaisesta näkökulmasta kokenut aika paljon. Silloin sen historia on aika kova, koska se sijaitsee saamelaisalueen etelälaidalla ja Vuotson aluettahan halkoo nelostie, ja jonka kahta puolta sijaitsevat Euroopan suurimmat tekojärvet. Alueella on tehty todella suuria hakkuita ja siellä on myös valtavaa matkailutoimintaa. Saarisella retkeilykeskus on siinä tuntumassa. Ja Vuotson aluehan tunnetaan siitä asiasta, minkä kanssa minäkin olen kipuillut suuren osan elämääni, eli että saamen kieli on siellä vaihtunut suomeen. Ja jossakin vaiheessa nyt siellä on kovasti kieltä otetaan takaisin ja tilanne on muuttumassa. Mutta tarkoitus ei suinkaan ole itsestäni kertoa, vaan tästä komission työstä. Komissiohan asetettiin 2021 ja ja siinä loppujen lopuksi semmoisen kriisivaiheen jälkeen toimivat seuraavat komissaarit, eli puheenjohtajana Hannele Pokka ja saamelaisina jäseninä Anni-Siiri Länsman ja Heikki Paltto, ja Suomen hallituksen nimeämänä edustajana emeritusarkkipiispa Kari Mäkinen ja kolttasaamelaisten kyläkokouksen nimeämänä edustajana Irja Jefremov. Ja meillä oli semmoinen 6 hengen sihteeristö, joka oli kyllä todella kovilla tämän työn aikana. Että meillä nyt, kun tämä työ loppui joulukuussa, jätettiin loppuraportti pääministerille ja loppuraporttia luettiin siellä Kansallisteatterin suurella näyttämöllä, niin kaikki oltiin yhtä mieltä siitä, että me ei olla enää ihan samoja ihmisiä, ketä me oltiin silloin, kun komission työ alkoi. Se oli aikamoinen matka oman kansan sisälle, sen kokemuksiin ja kaikkeen siihen, niihin kysymyksiin, minkä keskellä ihmiset ovat kipuilleet ja eläneet koko ajan. Komission mandaattina tehtävänä oli selvittää tämmöisiä asioita, eli tunnistaa ja arvioida historiallista ja nykyistä syrjintää, mukaan lukien valtion sulauttamispolitiikkaa, oikeuksien loukkauksia, ja selvittää, miten ne näkyvät edelleen tämän päivän elämässä ja suomalaisessa yhteiskunnassa. Ja meidän tehtävänä oli myös lisätä tietoisuutta saamelaisista Suomen alkuperäiskansana. Ja työn piti johtaa siihen, että Suomen valtio kantaa vastuuta näistä asioista ja saamelaisten tulevaisuudesta jatkossa yhteistyössä saamelaisten toimijoiden eli saamelaiskäräjien ja kolttien ja muiden saamelaistoimijoiden kanssa. Saamelaiskäräjäthän on Suomen saamelaisten parlamentti ja kolttien kyläkokous on historiallisesti jotakin aivan erityistä, koska se jatkaa vuosisataista kolttien hallinnollista perinnettä. No, komission asettaminen on saanut tietysti julkisuudessa hirveän paljon sen työ erilaisia reaktioita, mutta voi sanoa saamelaisesta näkökulmasta, että sitä ei pidetty minään ilona tai tämmöisenä ilona ja hurrattavana asiana, vaan se oli äärimmäinen toimenpide ja tuntui, että se mikään muu ei ole vuosikymmenten aikana auttanut parantamaan saamelaisten oikeuksia, niin se oli jo viimeinen toimenpide, jolla pyrittiin vaikuttamaan siihen saamelaisten yleiseen kokemukseen ja tilanteeseen. Ja meidän työ tarkoitti sitä, että ensin me rakensimme hyvin pitkään erilaisia hallinnollisia ja byrokraattisia edellytyksiä sille työlle, muun muassa tietosuojaa. Mutta sitten kun päästiin tähän varsinaiseen kuulemistilanteeseen, kuulimme noin 400 ihmistä ympäri Suomea, ympäri saamelaisten kotiseutualuetta ja piipahdimme myös Suomen rajojen ulkopuolella tapaamassa muutamia
Suomen saamelaisia, jotka asuvat Norjassa. Ja oikeastaan kaikkien mieliin niin kuin piirtyi kuva saamelaisyhteisöstä, joka on uhanalainen lähes niin kuin kaikilta kulmilta. Eli jos ajatellaan, että saamelaisen kulttuurin henkinen maaperä on kielessä ja perinteissä, ja sen fyysinen maaperä on luonnossa ja saamelaisten kotiseutualueella, niin kaikki nämä ovat niin kuin uhanalaisia. Vaikka kaikkien eteen tehdään koko ajan hirveästi töitä, ja voi sanoa, että monet meidän loppuraportin nimet valikoituivat juuri niin kuin sen mukaan, että yksi niin kuin valtakokemus oli se, että ajateltiin, että tämä saamelaisena eläminen on yhtä taistelua. Että semmoista rauhallista niin kuin normaalia elämää hädintuskin on. No, me julkaisimme erillisselvityksiä yhteensä lopulta 25. Tarkoitus oli tehdä muutama, mutta kuulemisissa nousi niin paljon tärkeitä teemoja, että sitten laajennettiin tätä erillisselvitysten skaalaa. Ja nehän oli jotakin aivan uskomattoman hienoa. Eli toivottavasti komission työ ei jää jonnekin tuonne harmaisiin mappeihin ja vällyjen alle piiloon, vaikka niitä julkaisuja ei ole sillä tavalla niin kuin fyysisesti paljonkaan saatavilla, kaikki on netissä. Mutta erillisselvitykset sinänsä on jo semmoinen niin kuin valtava kirjasto, joka pureutuu niin kuin semmoisiin asioihin, mitä ei ole näin kattavasti niin kuin yhdellä kertaa koskaan tehty. Eli siellä on selvityksiä kielestä, kulttuurista, kolttasaamelaisten asemasta, kokemuksista, myös niin kuin luonto- ja ympäristöasioista. Ja me koko ajan niin kuin ymmärsimme sen, että me ollaan kokoamassa tässä jotakin aivan erityisen niin kuin arvokasta aineistoa. Ja nythän meillä on tässä mukana tässä webinaarissa muutamia meidän selvitysten tekijöitä, eli Kukka ja Klemetti ja sitten Jarmo ja Jan. Kaikki ne on niin kuin erittäin arvokkaita juuri sen takia, että niissä katsotaan asioita saamelaisten näkökulmasta, joka tahtoo hävitä tässä klikkijulkisuudessa ja suomalaisessa yhteiskunnassa. No, työ todella päättyi silloin joulukuun lopussa ihan virallisesti, ja se joulukuun alussa luovutettiin siis pääministerille ja saamelaiskäräjille ja Kolttien kyläkokoukselle se loppuraportti, mutta itse asiassa työ on kuitenkin kulisseissa jatkunut vielä ihan viime päiviin, eli kaikki aineistot on tietoturvallisesti ajettu kansallisarkistoon, jossa ne ovat nyt siellä sitten koskemattomina toivottavasti 50 seuraavaa vuotta, koska siellä on niin arkaluontoista aineistoa, niin ne on pyritty niin kuin suojaamaan mahdollisimman hyvin. Ja se, mitä komissio halusi painottaa, oli se, että näiden ehdotusten toimeenpano on ylivaalikautinen tehtävä, johon tarvitaan puolueen rajat ylittävää yhteistyötä. Ja hyvin niin kuin selvää oli se, että saamelaisalueen luonto, ympäristö on semmoisessa myllerryksessä tänä päivänä, että saamelaisten perinteiset elinkeinot ja elinmahdollisuudet alueella on aika rajatut. Sen takia on tosi arvokasta, että ympäristöjärjestöt haluaa keskustella näistä asioista. Loppuraportti on kaksiosainen. Sen ensimmäinen osio käsittelee niin kuin artikkelityyppisiä teemotettuja aineistoja. Haluan, että kansani paranee. Että kansani elämä paranee. Tuossa on vähän väärin näköjään kirjoitettu tuo otsikko. Ja toinen on sitten kuulemisraportti, toinen osa, joka
on nimeltään Kyllä se on yhtä taistelua, ja se sisältää saamelaisten omia kokemuksia, joita koskaan ei ole julkaistu niin kuin tällä tavalla. Ehdotusten teemat on jaettu niin kuin 9 eri kategoriaan, joista voi sanoa, että siellä on niin kuin selvästi erotettavissa joitakin ympäristö- ja luontoteemoja, mutta ne ympäristö- ja luontoteemat ovat mukana monissa muissakin suorasta näissä, joissa niin kuin suoraan puhutaan elintilasta, ympäristöstä, poronhoidosta tai kalastuksesta. Ehkä semmoinen kokoava, tärkeä, niin kuin fundamentaalinen teema näissä esityksissä on se, että nyt kun uusi saamelaiskäräjälaki on tullut voimaan ja siihen sisältyy entistä laajempi yhteistoiminta ja neuvotteluvelvollisuus saamelaisten edustajien kanssa, niin komissio esittää, että kaikki Suomen lait, jotka on esimerkiksi, joissa käsitellään niin kuin maan alueiden ympäristön käyttöä, niin ne tulee sovittaa yhteen tämän kansainvälisessä alkuperäiskansaoikeudessa hyväksytyn FPIC-periaatteen, eli vapaan tietoon perustuvan ennakkosuostumuksen periaatteen kanssa. Ja se on iso asia, vaikka se on sanottu näin kuivakkaasti, mutta sehän tarkoittaa sitä, että saamelaisia tulisi kuulla niin kuin oikea-aikaisesti ja tarpeeksi oikea-aikaisesti ja hyvin niin kuin esimerkiksi sanotaan vaikka kaivoslain uudistuksessa tai missä tahansa niin kuin lainsäädäntöhankkeessa. Saamelaisten elinympäristöön suoraan liittyviä esityksiä komissiolla on esimerkiksi tämän tyyppisiä ilmastonmuutoksen sopeutumisohjelmaa esitetään tehtäväksi maa- ja metsätalousministeriön johdolla, saamelaiskäräjien johdolla, saamelaisten ilmastoneuvoston kanssa yhteistyössä. Tulee perustaa elinkeino- ja ilmastorahasto saamelaiskäräjien yhteyteen, jotta voidaan tukea saamelaisten perinteisten elinkeinojen ilmastotoimia ja kannattavuutta. Ja se, mikä on hyvin konkreettinen ja tärkeä asia ja vaikuttaa suoraan erityisesti saamelaisen poronhoitoon, mutta myös muihin perinteisiin elinkeinoihin, on se, että saamelaisalueen vanhat metsät tulisi kaikki suojella jo hakkuilta. Niitä ei ole yhtään liikaa jäljellä. Ja samalla Metsähallituksen tulisi korvata näiden jo tehtyjen metsätaloustoimien aiheuttama vahinko saamelaisille poronhoitajille. Saamelaiseen poronhoitoon esitetään omaa lakia ja omaa hallintoa saamelaisille, koska saamelaisen poronhoidon erityispiirteet on samalla tavalla kolonialistisen niin kuin hallinnon keinoin syrjäytetty kokonaan nykyisessä voimassa olevassa poronhoitolainsäädännössä ja määräyksissä, ja muun muassa poromerkkisäännökset on sen kaltaisia, että ne johtaa meidän kuulemisissa saadun informaation mukaan niin johtaa siihen, että saamelaisen poronhoitoon niin kuin tiiviisti kuulunut sukumerkkijärjestelmä on jo pitkälle hajonnut ja hajoaa loputkin, mikäli tätä asiaa ei saada niin kuin järjestykseen. Porotuhojen arviointi ja porotuholain mukaiset korvaukset tulevat monesti liian myöhään ja ovat syöneet elinkeinon pohjaa monella tavalla, nuorten sukupolvien uskoa elinkeinoon. Kalastus, metsästys, laeissa ei puhuta saamelaisten oikeuksista, ei oteta huomioon saamelaisten oikeuksia käytännössä ollenkaan. Ja
Komission yksi tärkeä esitys tässä oli, että kiinteistörekisteriin kuulumattomat ja maanomistuksesta riippumattomat saamelaisten ylimuistoiset nautintaoikeudet tulee selvittää. Eli saamelaiskulttuuri on jollakin tavalla hirveän sitkas. Eli meillä on säilynyt paljon semmoista perinnetietoa esimerkiksi perinteisistä nautinnoista, joista kaikki niin kuin puhuvat, jotka asuvat tai kalastavat, pyytävät tuolla kotiseutualueella. Ne on kaikille tuttuja asioita, mutta niitä ei oteta missään huomioon. Siitä me saatiin aika paljon kuulemisissa tietoa. Näitä on niin paljon näitä esityksiä, että niitä ei voi tässä mitenkään ruveta erityisen yksilöidysti esittelemään, enkä ole näissä ollenkaan niin kuin paras asiantuntija näissä luontoasioissa, mutta sen verran ymmärrän, että esimerkiksi Tenojoen kalastussäännöstä, josta neuvotellaan Suomen ja Norjan välillä, niin kalastusoikeuksien omistajilla, haltijoilla ei oikeastaan ole niin kuin oikeaa päätösvaltaa tai vaikutusmahdollisuutta näihin neuvotteluihin, niiden lopputulokseen, vaan saamelainen on niin kuin ottopoika omilla maillaan, se katselee rannalla ja kuulee, mitä valtiot ovat päättäneet. Valtiohan ei siellä omista näitä kalastusoikeuksia tai rantoja. No sitten komissio sai tietoja myös Inarijärven tilasta, josta Tero Mustonen on täällä yksi meidän eri selvityksen tekijöistä. Ja näissä katsottiin, että tarvittaisiin lisää tutkittua tietoa ja selvityksiä Inarijärven säännöstelystä, säännöstelykorvauksista, kalaston tilasta, aika huolestuttavia tietoja. Inarijärven kalaston tilasta on meille raportoitu, mutta näistä varmaan Tero kertoo enemmän. Muutamia semmoisia niin kuin yhteisiä asioita koko tämän komission työn kannalta on se, että valtion tulisi kaikin toimin torjua saamelaisiin kohdistuvaa rasismia ja lisätä tietoa ja ymmärrystä alkuperäiskansa saamelaisista kaikessa hallinnossa ja viranomaistoiminnassa ja koulutuksessa. Nähtiin se, ihan selvästi se, että Suomessa ei oikeastaan tiedetä juuri mitään saamelaisista. Minun erityisala on saamelaiskoulutus, saamen kieltä ja saamelaisen kulttuurin opetus Suomessa. Niin siellä ei esimerkiksi peruskoulussa, sen peruskoulun opetussuunnitelman perusteissa, ei siellä ole oikeastaan mitään saamelaisten historiasta. Ja tämä on yksi syy siihen, miksi tämä rasismi, eli semmoiseen niin kuin uskomuksiin ja luuloihin ja väärään tietoon perustuva käyttäytyminen jatkuu ja jatkuu vain. Tämä minusta tässä lopussa niin halusin ottaa tähän vuotsolaisen Päivi Makkan ajatuksen siitä, mitä luonto merkitsee tai maisema saamelaisille. Eli se on niin kuin historian kirja, joka saattaa näyttää esimerkiksi ohi ajavalle turistille täysin niin kuin tyhjältä, vailla merkityksiä olevalta kuvalta tai maisemalta. Mutta saamelaiselle se maisema, joka on se vanha ja perinteinen lähiympäristö, niin siinä elävät kaikki. Siinä elää koko yhteisö. Siellä on se oman yhteisön historia. Siellä ovat menneet ja nykyiset sukupolvet. Ja niin kuin Päivi tuossa kirjoittaa, niin myös maanalaiset. Monesti kun
tulee mieleen niin kuin oma isoäiti ja hänen opetuksensa, kun katsoo täällä näitä esimerkiksi tässä kotikunnassani Sodankylässä kuvia tuolta kaivosalueelta. Isoäiti oli sitä mieltä, että kuumaa vettä ei saa kaataa maahan, koska siellä voi asua joku. Mutta täällä on revitty auki valtavia alueita ja varmasti revittäisi paljon enemmän, mikäli siihen annettaisiin mahdollisuus. Komission työtä on aika mahdoton esittää näin lyhyesti, mutta se, joka haluaa lisätietoja, niin löytää paljon asiantuntevia puheenvuoroja tuolta komission staattisilta verkkosivuilta, jotka ovat tässä osoitteessa, eli sdtsk.fi. Siellä on meille tehtyjä dokumenttifilmejä, valokuvanäyttely saamelaisten kotiseutualueen luonnontilasta. Kaikki erillisselvitykset, raportit on printattavissa tai ladattavissa sieltä. Ja myös useimpien erillisselvitysten julkaisutilaisuudet voi seurata vielä jälkikäteen sieltä. Siellä on tallenteet niistä. Ja sitten tässä on vielä saamelaisen psykososiaalisen tuen yksikön osoite, joka oli meidän tärkein yhteistyökumppani koko tämän retken ajan. Eli koko tämän meidän komission työn ja matkan ajan. Eli se tuki sekä saamelaisen yhteisön jäseniä että komissiota itseään, koska se työ oli aika rankkaa. Meillä silloin kun me teimme näitä kuulemisia, niin hyvin paljon siellä sekä itkettiin että naurettiin. Nämä erillisselvitysten julkaisutilaisuudet olivat vähän erityyppisiä tilaisuuksia. Ne oli hyviä keskusteluita. Suosittelen, että jota kiinnostaa, niin käytte katsomassa niitä. Pysyttiinkö aikataulussa, jos lopetan tähän? Kiitos, Olu Kiihtu Ulla. Kiitos, tämä oli todella hyvä tiivis johdatus tähän totuus- ja sovintokomission todella vaikuttavaan työhön. Ja tosiaan, vaikka näin lyhyesti päästiin tähän nyt tutustumaan, mutta tosiaan rohkaistaan menemään tuonne linkkien kautta tutustumaan selvityksiin ja dokumentteihin ja kaikkeen aineistoon. Se on kyllä todella vaikuttava työ, minkä totuus- ja sovintokomissio on tehnyt. Mutta nyt jatketaan näillä Ullankin tässä mainitsemilla erillisselvityksillä. Ensimmäisenä kuullaan metsätalouden vaikutuksista saamelaiseen poronhoitoon, jota on tutkinut totuus- ja sovintokomissiolle Jan Saijets ja Jarmo Pyykkö. Ja tänään meillä täällä on Jan Saijets. Hetkinen, kunhan hänet nostan esittäjäksi. Niin Jan Saijets on täällä esittelemässä meille aihetta tänään. Ole hyvä, Janne. Saammeko sinut näkyviin ja kuuluviin? Kiitoksia paljon ja hieno kunnia päästä puhumaan ja näin valtavalle yleisölle. Tämä oli minulle yllätys, että on näin paljon porukkaa paikalla. Minä koitan jakaa nyt tämän minun esityksen täältä, toivottavasti näkyy. Ja meillä on tämmöinen tilanne nyt, että Jarmo ei päässyt paikalle. Valitettavasti hänelle tuli matka ja minä sitten tämän esitän ja toivottavasti osaan nuo hallinnolliset puoletkin, mitä Jarmo on tässä neuvottelupuolta käsitellyt enemmän, niin osaan sitä käsitellä. Eli tämä tosiaan, ihan niin kuin Elina sanoi, niin käsittelee metsätalouden vaikutuksia saamelaiseen poronhoitoon ja sitten näitä kumulatiivisia vaikutuksia ja haittoja, mitä siitä on. Ja se oli meidän erillisselvityksen yksi keskeinen asia tämän päätöksentekoon osallistumisen kanssa. Mulla on vähän pitkät kalvot tässä ja en ajatellut, että näitä kaikkia käyn läpi tässä, mutta nämä on niin kuin taustana sitten mahdollisesti, jos joku kyselee
jatkossa. Eli sisältönä tässä nyt on tiivistelmä, jota en käy läpi, mutta vaikutusten arvioita ja tämmöisiä vaikutuksia, mitä metsätalous on aiheuttanut. Ja sitten meillä on yhtenä keskeisenä asiana tämä luonnonmetsien kartoitus ja sitten kuinka kaikki nämä ovat vaikuttaneet kulttuuriin ja kuinka sen heikentämiskielto linkittyy kumulatiivisten vaikutusten arviointiin ja lopussa on toimenpide-esityksiä vielä. Tätä tiivistelmää en nyt käy läpi, mutta lähden suoraan tähän, että minkälainen tämä yleinen kokonaiskuva on saamelaisten kotiseutualueesta. Tässä on nyt esitetty vähän hankalasti ehkä nämä suojelualueet, vedet, sitten erilaiset metsät. Siellä on tunturikoivikkoa aika paljon, kitumaan metsää ja metsämaata, jossa on siis hyvin kasvullista metsää. Ja tässä se on tummemman vihreätä ja se ja tässä nyt valitettavasti suojelualueet pikkasen vaalentaa että se noita kasvullisia metsämaita on myös tuolla suojeltuna, että toi pikkasen ehkä hämää toi kuva. Kokonaisuudessaan pinta-ala on yli 3 miljoonaa hehtaaria, tästä noin 800 000 hehtaaria on metsämaata ja tästä suojeltua lakisääteistä on 260 000 hehtaaria. Eli tämä on yksi tämmöinen luku karkeasti näistä LATVUS-malleista otettu, joka kertoo sen, että tämmöiset väitteet siitä, että 90% on kaikista suojeltu saamelaisten kotiseutualueilla, niin ei pidä paikkaansa. Tässä on sitten tämmöinen historiallinen tarkastelu. Käynnistin tämän animaation, jossa lähti vuodet juoksemaan tuossa vuodesta 40 eteenpäin ja noi tulee pikkasen hyppäyksittäin noi hakkuualueet näkyviin tässä kumulatiivisesti, kun historiallista aineistoa on vasta vuodesta 1984 yhtenäisesti noiden satelliittikuvien ansiosta ja historialliset kuvat ovat vain tiettyinä ajankohtina. Ja tämä on Luonnonmetsät Sápmi-työryhmän keräämää aineistoa ja kartoitusdataa, jota käytettiin taustana sille, että kartoitetaan metsät, joissa on potentiaalisesti suojelemattomia luonnonmetsiä. Ja tässä nyt tämä on näin yksinkertaisuudessaan esitetty ja nähdään, että tuolla talousmetsäalueilla niin metsää on käsitelty tosi voimakkaasti ja paljon. Ja paljon noista metsistä on tiheinä taimikoina ja mikään tuosta ei ole palautunut siihen semmoiseen vanhan metsän luokkaan. Jotain ehkä varttuneen metsän piirteitä on jossain tullut nyt, mutta ne on kaikki hyvin paljon vaikuttuneita hakkuista. Ja se on sitten tässä meidän vaikutusten arvioissa yksi tausta, että miten hakkuut vaikuttavat jäkälän määriin. Ja tässä on tehty tämmöinen tarkastelu, että mitä jäkälän tuoton hiipuminen tarkoittaa poronhoidolle tai taloudellisesti. Eli on yritetty euromääräisesti laskea sitä haittaa, minkä metsätalous aiheuttaa. Ja tämä onnistuu sillä, että Luke on tehnyt hyvät tutkimukset, laidun inventoinnit ja sovittanut niihin eri parametrien suhteen tämmöisen staattisen mallin jäkälän biomassalle siitä, että kuinka paljon jäkälää on erityyppisissä laidun luokissa, riippuen siitä, että onko se nuorta metsää, varttunutta metsää, vanhaa metsää, tunturikoivikkoa tai jotain tämän tyyppistä ja sitten minkä tyyppinen kasvupaikka, onko se kuivahko vai tuorekangas tai tämän tyyppisiä. Ja tähän vaikuttaa myös infrastruktuuri ja tietenkin keskeisenä poromäärä. Ja se tietenkin vaikuttaa laidunten jäkäläbiomassaan hyvin keskeisesti. Sitten kun näitä
tarkastellaan, niin nähdään tässä oikealla meidän jo tuloksia noista, kun olemme sovittaneet näitä malleja näihin paikkatietoihin, mitä olemme keränneet, että mitä se vaikuttaa, jos kuiva vanha metsä hakataan, niin nähdään, että laidun tuotto, niin se putoaa laidun kasvupaikkatyypistä riippuen niin aika paljon. Että se on murto-osaan siitä, mitä se oli alun perin, jolloin huomataan, että kun nyt saamelaisten kotiseutualueella on hakattu 300 000 hehtaaria metsää, ja jos siellä laiduntuotto putoo 10 kiloja per hehtaari, niin se tarkoittaa sitä, että se vaikutus on niin kuin alueellisesti valtava ja estää sen, että porot eivät voi pitäydy talvilaitumilla, vaan ne kuluttaa myös kesä- ja ympärivuotisia laitumia silloin, kun niiden ei pitäisi poronhoidon mukaan, ja tämä kuluttaa voimakkaasti myös tunturialueita ja näitä välilaitumia, joita ei talvena käytettäisi, ja vaikka ei siis hakattaisi tunturialueella, niin se poronhoidon kumulatiivinen vaikutus näkyy siellä, tai metsätalouden vaikutus näkyy sielläkin voimakkaana poronhoidon oman muuttumisen takia. Ja näitä, mä en mene yksityiskohtiin tässä, mutta me tehtiin tämmöinen Python-koodisimulaatio näistä paikkatiedoista ja Luken jäkälä biomassa plus sitten kasvumalleista siihen, että kuinka tämä jäkälätilanne on muuttunut eri paliskunnissa, ja 4 paliskunnan alueella tehtiin tarkasteluja. Tämä Muttusjärvi oli semmoinen, jossa ensimmäinen niin kuin Koneensäätiön rahoittaman sopuprojektin pilottitutkimus tehtiin, ja tämän perusteella niin noi vastaavat lisäruokintakulut, joita jäkälän menetys tarkoittaa, niin se on useampi 100 000 euroa. Tietenkään se ei aina realisoidu suoraan, mutta se kuitenkin, noin niin kuin, jos ajatellaan ihan suhteutettuna poromääriinkin, niin se on vähintään 300 000 euroa, joka on todellista menetystä, minkä paliskunta kokee. Ja jos laidun luokat olisivat luonnontilassa, niin tämä laitumet kantaisi isommat poromäärät, tai sitten luonto olisi paljon paremmassa kunnossa näillä nykyisillä poromäärillä. Tämä on arvokysymys, minkä voi tehdä, mutta todennäköisesti poromäärät eivät olisi juurikaan suurempia. Ja vastaavanlaisia simulaatioita ja laskelmia on tehty myös, niin kuin tässä oli Hammastunturin paliskunta, mutta sitten tässä on vielä Lapin paliskunta, ja tässä on erikoisuutena myös nämä, tässä on taas animaatio, jossa myös on nämä tekoaltaiden vaikutukset, joka vaikuttaa voimakkaasti siihen, että kuinka kesälaitumia on paliskunnan alueella menetetty, ja hyvin paljon muutakin vaikutuksia. Tällä oli vaikutuksia myös muihin paliskuntiin, koska se aiheutti ennen paliskunta-aitojen tekemistäkin tämmöisiä muuttoja. Ja tästä nähdään, että muutokset on ollut rajuja, ja aivan kuten Ulla tuossa äsken sanoi, hän on kotoisin tästä paliskunnan alueelta aika keskeltä noita kovia vaikutuksia. Ja tämä vihreä alue, joka on noita luonnonmetsiä, niin kuvastaa pitkälti juuri sitä, mitä paliskunta on itse tai paliskunnan osakkaat ovat tehneet luppotutkimuksen, ja se mätsäsi lähes yksi yhteen tämän kartan kanssa. Ja tässäkin niin puhutaan satojen tuhansien eurojen tappiosta, minkä se aiheuttaa paliskunnalle, samoin kuin Ivalon paliskunnan alueella. Ja yhteensä nämä tappiot ovat luokkaa 2 miljoonan euron luokkaa vuodessa. Ja tämä tarkoittaa noin
sitä, että ja tässä ei ollut 3-4 muuta paliskuntaa edes käsitelty, jossa on metsätaloutta harjoitettu, mutta niissä ne vaikutukset eivät ole ihan näin suuria, mutta ovat kuitenkin. Ja tämä tarkoittaa lukuisten kymmenien henkilötyövuosien työpanoksen menetystä näiden 4 paliskunnan poronhoidossa. Ja tällä on saamelaiskulttuurin osalta taatusti iso vaikutus ja myös siihen, että miten luonto on kulunut saamelaisten kotiseutualueella. Ja sitten tässä onkin tämmöinen viimeinen, tai mä en näköjään ollut kovin tehokas, mutta että tässä on paljon, mitä pitäisi käsitellä, mutta joka tässä ajassa on niin kuin mahdoton käsitellä, mutta näin niin kuin mä nyt keskityin tähän luontopuoleen siitä, että kun tiedän tämän yleisön, mutta että nämä neuvottelukäytännötkin Metsähallituksen ja poronhoitajien ja maa- ja metsätalousministeriön välillä ovat olleet hyvinkin värikkäät yli 20 vuotta sitten ja nyt on selvästi parantunut tilanne. Mutta ja siinä oli kriittisenä tekijänä luontojärjestöjen tuki poronhoitajille ja siihen asiaan voi palata jossain toisessa yhteydessä tai keskustelussa, mutta että vielä sitten työryhmämme on kartoittanut näitä luonnontilaisia metsiä ja niitä on huomattavan paljon vielä suojelematta ja tässä on noin 150 000 hehtaaria luonnonmetsää, kasvullista luonnonmetsää. Tosin kaikki ei ole kartalla, osa on Inarijärven Natura-alueella ja sitten luontaistalousalueella, mutta niiden pinta-alat on pienemmät kuin mitä tässä nyt näkyy. Ja tässä on esimerkkialueita. Suurin osa näistä luonnonmetsistä ne on tai puolet on niistä luonnontilaisia ja puolet on suurin piirtein jollain tapaa kannollisia tai että siellä on luonnontilaisen kaltaisia. Jossain on vähän enemmän, mutta on paljon vielä metsää, joka ei kelpaa minkään kriteerin mukaan suojeluun, ei edes EU-kriteerien mukaan, riippuen kuin tiukasti niitä tulkittaisiin, mutta jotka ovat kuitenkin poronhoidolle tosi tärkeitä jäkälätuoton osalta ja tärkeitä luppo- ja jäkälälaitumia. Ja sitten vielä tässä tämmöinen konteksti, kuinka tärkeä tämä saamelaisten kotiseutualue on ihan tämän Fennoskandian luonnonmetsävyöhykkeen osalta ja semmoinen kulkureitti luonnonlajeille. Tämä heikentämiskieltoasia ja kumulatiivinen vaikutusten arviointi linkittyy kiinteästi toisiinsa muun muassa poronhoitolain, perustuslain ja KP-sopimuksen 27 artiklan kautta. Eli YK:n ihmisoikeuskomitean päätösten mukaan käytännössä on saamelaisille vahvistunut aika paljon maaoikeuksia viime aikoina, mutta tämä ei tarkoita sitä, että ILO-sopimus olisi turha. Mutta että keskeisenä voidaan sanoa, että meidän tutkimuksemme osoittavat, että huomattavan haitan kynnys on jo ylitetty usean poronhoitoyhteisön kohdalla ja silloin kaikki merkitsevä haitta, lisähaitta, niin rikkoo saamelaisten perus- ja ihmisoikeuksia. Ja tämä on äärimmäisen tärkeää tehdä tämä kumulatiivisten vaikutusten arviointi haitan määrittelyssä ja se tulee suoraan ihan lainsäätäjän tulkinnankin mukaan tuon KP-sopimuksen 27 artiklan kautta muun muassa metsähallituslain esitöissä ja saamelaiskäräjälain esitöissä sanottu. Tätä päätöksentekoa ei valitettavasti nyt ehdi käsitellä, enkä nyt tähänkään, kuinka nykyäänkin haittaa aiheutetaan muullakin tapaa, mutta onneksi Kukkaranta käsittelee tämän tyyppisiä asioita. Ja nämä toimenpide-esitykset on aika pitkälle semmoisia, missä luontoväen tietoisuus ja tietoisten ihmisten
yleistietämys niin auttaa saamelaisten asiaa eteenpäin, kun nämä tiedostaa vain, mutta että kaikki näiden luonnonmetsien suojelun tukemiset ja yleisökannanotot näiden asioiden puolesta niin auttaa. Ja olettaisin, että mulla taitaa olla nyt aika loppu, mutta että yksi keskeinen asia on se, että saamelaisyhteisökohtaisesti maankäytöstä tehtäisiin päätöksiä, koska tähän mennessä se päätöksentekoprosessi on yleensä koskettanut yleisellä tasolla ja vaikutuksia ei koskaan ole tutkittu yhteisötasolla ja esimerkiksi luonnonvarasuunnitelmat on tehty koko alueelle, jolloin toisia yhteisöjä on voitu syyllistää siitä, että toisella alueella ei ole tiettyjä tavoitteita, kiintiöitä saavutettu, jolloin tavallaan luodaan ristiriitoja saamelaisyhteisöjen kesken. Joo, kiitoksia paljon, että sain tässä esittää teille. Kiitos, kiihtu Janne. Todella mielenkiintoinen esitys ja upea katsaus tähän valtavaan työhön, mitä te olette tehnyt näiden saamelaisalueen metsien parissa. Ja tosiaan lämpimästi suosittelen, kun tässä nyt ehdittiin hyvin nopeasti käydä tätä valtavaa selvitystyötä läpi, että jos aihe kiinnostaa, niin tuonne chattiin on varmasti laitettu linkki, minkä kautta sit pääsee tutustumaan tähän koko erillisselvitykseen. Ja muutenkin löytyy hienoa materiaalia, valokuvia ja muuta, mitä Jan ja kumppanit on tämän Luonnonmetsät Sápmi-hankkeenkin puitteissa tehneet. Kiitos paljon. Mutta tosiaan aika rientää, niin seuraavan puheenvuoron meille pitäisi Tero Mustonen. Hän on tutkija ja lumimuutososuuskunnan puheenjohtaja ja myös muun muassa yksi YK:n ilmastopaneeli IPCC:n 6. seurantaraportin pääkirjoittajista. Ja saamelaisten totuus- ja sovintokomissiolle Tero on laatinut erillisselvityksen Inarin vesien tilasta ja Inarijärven kalastuksesta saamelaisten ja ilmastonmuutoksen näkökulmasta. Ole hyvä, Tero. Joo, kiitoksia järjestäjätahoille ja tietysti saamelaisten totuus- ja sovintokomissiolle siitä, että sain kutsun tähän esittää näkökulmia tästä erityisselvityksestä, joka liittyy vesistöihin. Ja olen tosiaan maantieteen dosentti Tero Mustonen ja myös kaupallinen kalastaja ja toimin tällaisen voittoa tavoittelemattoman itsenäisen osuuskunnan lumimuutoksen kautta. Olen niin kuin tutkijana ja yhteistyötahona saamelaisten kanssa noin 30 vuotta tehnyt yhteistyötä ja erilaisia tutkimuksia. Ja tähän totuuskomission erillisraporttiin oli sitten kutsu Näätämön joen valuma-alueen, Inarijärven ja Paatsjoen valuma-alueiden tarkastelusta. Ja koska tuossa, jos Jannella oli paljon maantieteellistä tilavuutta, niin voitte kuvitella, millaista 3 päävesistön osalta sitten on tiivistää asioita, joten tämä jää tietenkin hyvin tiiviiksi katsaukseksi. Ja esittäkää vaan chatissa tai muuten kysymyksiä, niin koitan niihin vastailla. Tähän Inarijärven osuuteen minulla oli myös 2 kollegaa, joita kutsuttiin tätä työtä tai erillisarviota tekemään, joten sieltä verkkomateriaalista löytyy sitten heidän katsaukset ja näkökulmat. Mutta yleensä tietysti voidaan ajatella niin, että Näätämön, Inarijärven ja Paatsjoen, joka virtaa sitten Norjan ja Venäjän rajajokena Jäämereen, nämä vesistöt ovat 3 saamelaisen kieli- ja kulttuuriryhmän kotiseudulla ja erittäin merkittäviä. Toisaalta nämä kolme vesistöä valuma-alueineen on aika poikkeavia, että jos ajatellaan
sitä arviota, jos lähtöpisteenä on saamelaisten tieto, oikeudet, luonnontila ja vesistöt, niin näissä ehkä korostuu näissä 3 vesistön katsauksessa Näätämöjoen valuma-alue erämaisimpana ja luonnontilaisimpana näistä kokonaisuuksista. Paatsjoki, joka on Inarijärven purkuvesistö, on puolestaan täysin muunnettu. Sinne on rakennettu kansainvälisin ja venäläis-suomalaisia muin keinoin aikanaan runsaasti vesivoimaa. Ja tässä meidän artikkelissa se Paatsjoen ikään kuin kokonaisuus todetaankin, että siellä totuuskomissiotyön näkökulmasta ja saamelaisten, erityisesti kolttasaamelaisten ja inarisaamelaisten näkökulmasta, niin tämmöinen muistitiedon ja laajan arkisto- ja perinnetiedon keruu olisi hyvin tärkeää. Ja sen Paatsjoen osalta, vaikka tietenkin maailmantilanne tällä hetkellä tällaista ei paljon kannusta, mutta joskus tulevaisuudessa voi olla esillä ennallistamisen ja patojen purkamisen kysymys. Ja sen takia nyt olisi hyvin tärkeää kerätä paras mahdollinen tieto vielä erityisesti niiltä saamelaisilta, jotka tietävät Paatsjoen siidan ja Paatsjokeen liittyvistä asioista ennen vesivoiman rakentamista. Mutta se on niin kuin sillä tavalla tärkeää ajatella, että se Paatsjoen vesistön kysymys on täysin erillään näistä 2 muun Suomen puolella olevan saamelaisjoen ja järven ja niiden valuma-alueiden kärjestä. No, Inarijärvi taas sitten on Saamen meri. Siihen kohdistuu erittäin voimakkaita intressejä. Meidän artikkelissa käsitellään jonkin verran Inarijärveen tulevan ikään kuin paineen ja historian, ympäristömuutoksen, ilmastonmuutoksen, vesivoiman ja säätelyn vaikutuksia. Inarijärven osalta myöskin voidaan tunnistaa, että paljon jäi pois. Ei ollut mahdollista esimerkiksi ottaa esille Ivalojoen valuma-aluetta tai Jutuajoki ja sinne Lemmenjoen suuntaan asti. Eli palataan hetken kuluttua noihin ohjauskeinoihin, mutta kyseessä on niin valtavat ekologiset järjestelmät, hydrologiset järjestelmät, että pieni artikkelikaan ei voi ottaa esille muuta kuin perusasiat. Mutta jos sitten avataan hiukan Inarijärveä, niin siellä tietysti yksi havainto, mikä kollegoidenkin kanssa tulee esiin, on se, että Inarijärven kalastorakenne, sen tila ja tämmöinen hyvinvointi on aika tuntematon. Siitä on vähän viimeaikaisia tietoja. Meillä on niin kuin käytettävissä sekä noiden turistionkijoiden ja vapaa-ajan kalastajien, jonkin verran ammattikalastajien ja Luken kautta RKTL:n materiaaleja, jossa näkyy tällaisia trendejä, vaikkapa siian osalta, joka vuodesta 2015 alkaen käynnistyy vähän niin kuin laskutrendi. Inarijärvessä on useita kotoperäisiä siikan muotoja, ja siinä rinnalla sitten artikkelissa me käsitellään tätä muikun istutusta ja leviämistä 1950-luvulta alkaen Inarijärveen, jossa sitten samankaltaiset lajit, toinen vieraslajina ja toinen kotoperäisenä, niin ovat vuorovaikutuksessa. Semmoinen yleinen arvio on, että Inarijärven ammattikalastuksen tehoa ei kauheasti voi tällä hetkellä nostaa. Taimen on luonnon kalana kutevana siellä valuma-alueella, mutta sen tarkoista kannoista ja tällaisista, jos ajatellaan vaikka geneettisiä selvityksiä, niin niitä nyt ei ole. Ja usein mainitaan Jutuan suunta tärkeänä kutujokena, mutta ehkä aivan viimeisimmät tiedot korostavat Ivalojoen roolia tässä. Palaan niihin tuossa puheenvuoron loppupuolella.
ahvenen rooli on hyvä tai ainakin vakaa jossain määrin, mutta sitten tässä artikkeli käsittelee myös sitä, että mikä on ilmastonmuutoksen ikään kuin vektori, tämmöinen vaikute näihin kaloihin, vesistöihin ja miltä tulevaisuus näyttää. Ja ilmastonmuutoksen osalta tilanne on se, että jotkut kalalajit, kuten ahven tai hauki, ovat hyötyjiä, eli ne pystyvät sopeutumaan ja hyödyntämään lämpimämpiä, tummenevia, rehevöityviä vesistöjä myös Saamenmaalla. Ja sitten taas rautu, taimen, atlantinlohi ja siika, made, tämän kaltaiset kalat, niin ne puolestaan ovat häviäjiä. Eli ilmastonmuutoksen rooli tässä korostuu aika paljon tässä Inarijärven kysymyksessä. No, Näätämöjoki, joka on tämä kolmas näistä artikkelikysymyksistä, niin korostuu ehkä sillä tavalla, että siellä meillä on viimeisen 20 vuoden ajalta aika paljon tarkkaa, eksaktia sekä hydrologista eli veden laadun että lajiston, kutualueiden ja myöskin näiden niin sanottujen vesistöalueen ongelmien kannalta tietoja. Tämä artikkeli pohjaakin, sanotaan nyt ehkä kolmannekseltaan siihen, että edustamani taho, tämä osuuskunta Lumimuutos, on koltasaamelaisten kanssa ja kyläkokouksen päättämänä noin 15 vuoden ajan toimeenpannut tällaista kunnianhimoista ja laajaa yhteishallintahanketta, jossa on sitten ollut Inarin kunta, Metsähallitus, ELY, nykyinen elinvoimakeskus, kolttien ihmiset, ja sitten Norjan puolella, kun se on vielä rajavesijoki, niin näitä kveenikalastajia ja Norjan viranomaisia, ennen kaikkea Atlantinlohen, lohikalojen vedenlaadun, mutta myös ennallistamisen toimeenpanossa. Ja yksi sellainen artikkelissamme ja minunkin artikkelissa esiin tuleva asia on se, että vähän niin kuin tuo Jannen puheenvuoro toi esille, niin Näätämön ja Inarin suunnan vesistöjä on pitkään käsitelty tällaisena erämaisina, vähän niin kuin koskemattomina vesistöinä. Ja tämä tilannekuva on niin kuin aika pitkälti väärä. Se ei tietenkään tarkoita, että niin kuin tuossa alussa sanoin, että näiden vesistöjen ikään kuin arvo olisi vielä menetetty. Niitä voidaan pitää Suomen valtion rajojen sisällä luonnon tilaltaan, pois lukien Paatsjoki, niin hyvin merkittävinä ja vielä luonteeltaan erämaisina vesistöinä, mutta niihin on kohdistunut paljon varhaisemmin pääosin ihmisen aiheuttamaa muutosta. Jos ajatellaan vaikka Näätämöjokea, niin näihin kuuluu siltarakentaminen, tämmöinen tiestön yhteydessä tehtyjen infrastruktuurihankkeiden vaikutukset, jotka on muuntaneet Näätämöjoen ja Sevettijärven virtaamia. Ne on aiheuttaneet melko suuren eroosio-ongelman. Sitten on uittoa ja veneväyliä varten perattuja puroja, pienempiä jokia, joita sitten tässä esimerkiksi ennallistamis- ja yhteishallintatyössä on hyödyntäen saamelaisten itsensä jakamaa perinnetietoa, saamelaista tietoa siis, ja viimeisintä tiedettä, niin niitä on sitten korjattu. Eli tässä artikkelissa on sillä tavalla myös viestejä toimeenpanoajalta, eli 15 vuoden ajalta, jolloin näihin samanaikaisiin ja monimutkaisiin vesistökysymyksiin on, mukaan lukien ilmastonmuutos, niin on pyritty löytämään aivan uusia ratkaisuja. Tässä niin kuin hyvin tiivisti näiden 3 joen jonkinlaisia ominaispiirteitä ja huomioita. Tänään on iso päivä ja paljon asioita, niin ehkä nämä loppuminuutit voisin muutamia ohjauskeinokysymyksiä ottaa esille tässä. Ja niistä aivan ensimmäinen tietysti liittyy tähän totuuskomission pyytämään lausuntoon tai katsaukseen siitä, että Suomen laki ei tunne tällaista käsitettä kuin saamelaiskalastus.
Meillä on monenlaisia lakitermejä, mutta tällaista eksaktia alkuperäiskansan saamelaiskalastuskäsitettä ei aiemmin ole ollut. Ja me sitten koetettiin se määritellä. Eli siellä artikkelissa löytyy siihen ikimuistoiseen nautintaan, perinteiseen maankäyttöön, maankäyttöselvityksiin ja kulttuuriseen ikään kuin saamelaisten omaan tietoon pohjaava ajatus siitä, että mitä se voisi olla se saamelaiskalastus, joka voisi olla yksi sellainen sitten avain tai peruskivi sille, että kun vesistöihin liittyvistä kysymyksistä jatkossa keskustellaan, niin saamalla selville tämmöinen saamelaiskalastuksen käsite, joka turvaisi niitä oikeuksia, veisi sitä kehikkoa niin kuin alusta eteenpäin vähän tukevammalle pohjalle. No, näihin toimenpidesuosituksiin niitä koetettiin tuoda vain konkreettiset ja mahdollisimman ytimekkäät puheenvuorot. Ja yleisesti ottaen niin kun se ruukaa välillä unohtua tästä keskustelusta, kun on selviö, että Suomi ja Suomen ja saamelaisten suhteissa korostuu esimerkiksi näiden metsien rooli, joka on aivan luonnollista ja äärettömän tärkeää. Niin jokainen toimenpide siellä mehtässä on aina myös vesistöteko, koska jos me hakkaamme niitä metsiä tai käsittelemme niitä tai kuljemme siellä, niin niiden aiheuttamat muutokset tällaiseen hyvin herkkään pohjoisboreaalisen ja arktisen alueen pääosin karujen vesistöjen tilaan kertautuvat alavirtaan. Ja tässä onkin esillä näkökulmia siitä, että rehevöityminen on kiihtynyt. Jopa Tenolla, Inarijoella, Latvoilla voi löytää alueita, joissa vaikka ne ei kuulu tähän artikkeliin, niin maankäyttö on muuttanut veden laatua pitkään. Ja sitten ilmastonmuutos, joka tuo ravinteita, äreisilmiöitä, lämpöä ja tämän kaltaisia uusia käänteitä niin lisää, niin se niin kuin kiihdyttää näiden vesistöjen ja maankäytön välistä aika monimutkaista kehikkoa. Ja jos ajatellaan, että tässä artikkelissa niin kuin murattaisiin sellaisia peruskiviä sellaiselle työsektorille, jota aiemmin juuri kauheasti ei ole päästy käsittelemään, eli saamelaiset ja vesistöt tai vedet Saamenmaalla, niin yksi elementti voisi olla tosiaan tämä saamelaiskalastuksen kysymys. Ja ollaan ihan lopussa, niin pääsen kohta seuraavan puhujan tai päästän ääneen. Mutta seuraava askel sitten, mihin otamme kantaa, on saamelainen vesistöfoorumi. Eli koottaisiin tämmöinen käräjien alaisuuteen oleva toimenpide, työkalu tai jonkinlainen ryhmä, joka voisi noudattaa jossain määrin tätä yhteishallintamallin tai jonkun muun saamelaisten katsoman hyvän tavan järjestäytymistä. Kansainvälisesti, kuten todettu, nämä vesistöt on aika uniikkeja, ja kun ne on vielä alkuperäiskansa vesistöjä, joihin liittyy tällaista kansainvälistä velvoitetta ja arvoa, niin Unescon maailmanperintölistaus voisi olla yksi kansainvälisen oikeuksien ja hallinnan työkalu, jota tässä voitaisiin ottaa esille. Ilmastonmuutokseen voidaan vastata, siitä kuulemme varmasti Klemetin puheenvuorossa lisää, mutta se näiden häiriöiden ja tällaisen ihmisen aiheuttaman ja ilmastonmuutoksen ja etelästä leviävien lajien esimerkiksi kysymysten niin kuin työkalupakissa, ja tähän päätän, me voidaan sitten kysyä, että millä niihin voi vastata, voiko niihin vastata ja voiko niihin sopeutua, jos koko järjestelmä muuttuu. Ja suosituksina me onkin tämmöinen laaja ennallistamistoimien käynnistäminen siellä, missä niille on järkeä. Ja näiden kautta saadaan uutta tietoa. Viittaan marraskuussa uuteen raakkulöytöön, jonka osuuskuntamme saamelaistyöntekijät löysivät Ivalojoella. Eli tästä niin kuin komission loppuvaiheessa syntyi sitten meidän osuuskunnan niin kuin oman työn kautta erittäin kiva ja pirteä linkki juuri tähän asiaan, että
että tekemällä saamelaisten kanssa uudenlaista vesistötyötä ja ennallistamista, niin se heijastui sitten perhana siihen, että löytyi tämmöinen ennen tuntematon taimenesta tai lohikaloista riippuvainen Ivalojoen raakkukanta, joka sitten on suojattu viranomaispäätöksellä se tarkka sijainti. Mutta tässä on niin kuin hirmu paljon sellaista käytännön työtä, joka ei ole vielä pitkälti monellakaan alueella alkanut, ja ne pitäisi käynnistää melko ripeästi kaikkialla. Ja ehkä semmoinen tekemisen meininki on loppupuheenvuoroni, ja kiitos tosiaan siitä, että sain esittää näitä, ja katsokahan sieltä artikkelin nettiversiosta, niin siellä avataan sitten näitä. Siellä olisi ollut mikromuovia ja kaikenlaista muuta uutta hauskaa, mutta ajan puitteissa teemme tähän stopin. Kiitos. Kiitos Tero. Todella mielenkiintoinen esitys ja mielenkiintoisia näitä suosituksia ja avauksia. Tuolla chatista tosiaan löytyy linkki tähän koko erillisselvitykseen, että kehotan käymään siellä tutustumassa ja uskoisin, että selvästi meille tuli jo etukäteen paljon kysymyksiä ja nostoja tähän vesistöjen tilaan liittyen, että uskon, että on myös moni tämmöinen luontoihmisiä kiinnostava ja ehkä vähän niin kuin uudempi teema, mikä ehkä vielä odottaa nousua laajempaan keskusteluun. Mutta tässä Teron esityksessä jo nousikin vahvasti esiin ilmastonmuutos ja sen vaikutukset Saamenmaalla saamelaiselinkeinoihin, ja niiden parissa jatkaa myös seuraava esitys. Eli erikoistutkija Klementti Näkkäläjärvi on tutkinut jo pitkään ja laajalti ilmastonmuutoksen vaikutuksia saamelaiskulttuuriin, ja hän toimii myös saamelaisen ilmastoneuvoston puheenjohtajana. Ja hän on laatinut tästä aiheesta totuus- ja sovintokomissiolle erillisselvityksen, että olepa hyvä, Klementti. Joo, hyvät Saamenmaan luonnonystävät. Kiitos mahdollisuudessa tuoda esille tätä omaa teemaa, ilmastonmuutoksen vaikutuksia saamelaisille, mutta kun pyydettiin vähän kertomaan, että kuka olen ja mistä tulen, niin sehän tuossa on toki tuo minun nimeni ja tuossa minun vanhempani ja edellisetkin sukupolvet siinä on mukana, mutta tulen siis Enontekiöltä, tarkemmin Itä-Enontekiöltä ja oikeastaan sehän on alue, joka on ollut kolonialisaation kohteena kyllä hyvin pitkään, aina näihin päiviin asti. Ja no sen verran tähän nyt, se ei liity tähän aiheeseen, mutta minulla on tulossa tämmöinen tutkimusartikkeli, jossa erään matemaatikon kanssa olemme tehneet sellaisen tieteellisen mallinnuksen, jonka mukaan niin Enontekiöllä, jos ei olisi ollut näitä kolonialistisia toimia, niin se olisi 800-1000 saamelaista enemmän, mitä tällä hetkellä on. Ja tällä hetkellähän saamelaisia on täällä, olisiko vajaa 350 suurin piirtein. Mutta mennään sitten tuohon seuraavaan diaan. Niin saamelaisen totuus- ja sovintokomission työn aloitettua maailma on kyllä muuttunut kovinkin paljon, että Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan, geopoliittisesti jännittynyt tilanne arktisella alueella ja sota Iranissa. Ja ilmastonmuutos ja luontokato ovat jääneet maailmanpoliittisessa tilanteessa sivuraiteille, vaikka kyseessä on koko ihmiskunnan selviytymisestä. Sota on suuri uhka ilmastolle ja luonnolle ja ihmisistä puhumattakaan. Militarisaatio näkyy jo Saamenmaalla, sotaharjoitukset, NATO-joukkojen läsnäolo ja ehkäpä tulevaisuudessa ydinaseiden kuljetukset ovat osa Saamenmaan arkea. Liennityksestä ei juuri puhuta. Ennen niin rauhallinen arktinen on muuttumassa. Mutta maailmanpoliittinen tilanne ei tarkoita sitä, että Suomen ei tulisi ryhtyä toimiin ilmastonmuutoksen ja luontokadon hillitsemiseksi tukien saamelaisten mahdollisuuksia säilyttää oma elämänmuotonsa myös lämpenevästi alati muuttuvassa maailmassa.
Sitten seuraava dia. Niin, tämä on tämä dia näyttää tästä meidän tutkimuksesta Ramada, joka on tuossa viime vuonna julkaistu. Mutta tämä osoittaa, että Saamenmaa on lämmennyt nopeammin kuin muu maailma, noin 4 astetta esiteollisesta ajasta. Se näkyy erityisesti talven ja syystalven olosuhteissa. Ja Saamen elinympäristö vaihtelee alueittain boreaalisista metsistä tundra-alueelle tai tunturialueelle, niin kuin me sanomme nykyisin. Ilmastonmuutoksen vaikutukset saamelaiskulttuuriin ja elinkeinoon ovat kuitenkin samankaltaisia kaikissa maissa. Sen sijaan viimeaikaisista muutoksista Kuolan niemimaalla ei ole tietoa. Poronhoitajat ovat raportoineet, että poikkeuksellisen vaikeat talviolosuhteet ovat toistuvia. Uusi normaali on epävarmuus. Ja hyvin ratkaisevaa on, että ylittääkö maailma keikahduspisteen ja koko pohjoisen pallonpuoliskon olosuhteet muuttuvat Pohjois-Atlantin kiertoliikkeen muuttuessa niin sanotun AMOC-keikahduspisteen saavuttamisen myötä. Eli sään ääriolosuhteet ovat uusi normaali. Sitten seuraava video. Saamelaiset ovat havainnoineet ilmastonmuutoksen merkkiä 1980-luvulta lähtien. Saamelaisessa poronhoidossa aloitettiin ilmastonmuutoksen sopeutumistoimet 1990-luvulla. Sopeutumiskeinoina ovat olleet porojen lisäruokinta, teknologia, erityisesti GPS-pannat ja myöhemmin droonit, jotka alkavat olla siis arkipäivää. Tietenkin siitajärjestelmä, oma poronhoitojärjestelmä sekä laidunkiertojärjestelmä. Olemme havainneet, että saamelaisen perinteisen tiedon haltijoilla on laaja, jopa tieteellinen ymmärrys elinympäristöstään ja ympäristön muutoksista. Ja tämä tieto on kyllä arvokasta ja haluamme ymmärtää ilmastonmuutoksen kulttuurisia vaikutuksia kokonaisuutena. Ja sen vuoksi me olemmekin tässä tutkimusryhmässä ja sitten myöhemmin tässä saamelaisessa ilmastoneuvostossa niin halunneet kuulla saamelaisia ja olemmekin moniakin työpajoja järjestäneet, joissa ihan tavalliset saamelaiset ovat olleet siellä mukana ja tuoneet havaintonsa meille. Ja olemme kuulleet, että elinkeinojen harjoittamisen tapoja on muutettu, perinteitä on kadonnut, korvautunut, mutta myös uutta tietotaitoa syntyy. Ja nuoremmat saamelaissukupolvet ovat kokeneet vain ilmastonmuutoksen muuttaman elinympäristön. Ja seuraava dia. Tutkimustietoa ilmastonmuutoksen vaikutuksista on saatavilla hyvinkin paljon ja tieto lisääntyy koko ajan, mutta epävarmuustekijöitä on paljon. Lainsäädäntömme ja hallintomme ei ole varautunut näihin muutoksiin ja niihin reagoidaan hitaasti. Saamelaisen ilmastonmuutoksen sopeutumisohjelma on esitetty laadittavaksi yli 10 vuotta, mutta vieläkään sen laatimista ei ole aloitettu. Kiire toimenpiteille on kuitenkin suuri. Meillä on täällä saamelaisten kotiseutualueella poronhoitoyhteisöjä, siitoja, joissa ei ole riittävästi jatkajia poronhoidossa. Koska suurin osa saamelaisista asuu kotiseutualueen ulkopuolella, sillä on laajat vaikutukset siihen, voivatko saamelaiset sopeutua ilmastonmuutokseen ja säilyä saamelaisena alkuperäiskansana. Ja jos tarkastellaan saamelaisten historiaa, niin yhden sukupolven aikana tehdyllä ratkaisulla on vaikutuksia esimerkiksi vielä nykysaamelaisyhteisöön. Kun yksi sukupolvi lopetti saamen kielen puhumisen, myöskään tulevat sukupolvet eivät sitä oppineet. Ja seuraava dia. Luonnonsuojelu on perinteisesti luonnon säilyttämistä ennallaan sellaisena, mitä se on ilman ihmisen näkyvää teollista vaikutusta.
Mutta ihmisen muokkaama vaikutus tuleekin lämpötilan ja olosuhteiden muutoksista, jotka muuttavat kasvillisuutta, kasvillisuusvyöhykkeiden rajoja ja kasvukauden pituutta johtaen tilanteeseen, jossa alue ei ole enää luonnontilainen, vaan ihmisen muokkaama lämpenevän ilmaston maisema. Oma tieteen alani antropologia. Nämä on kautta aikojen tutkineet kielen ja kulttuurin yhteyttä. Saamenkielessä kielen ja kulttuurin yhteyttä voidaan ilmentää luontoon ja elinkeinoihin liittyvän terminologian laajuudella. Se kertoo siitä, mikä on kulttuurissa tärkeää. Saamenkielessä on hyvin laaja luokitteleva ympäristöön ja sen hallintaan liittyvä terminologia, joka opitaan vain liikkumalla luonnossa ja havainnoimalla sitä yhdessä vanhempien sukupolvien kanssa. Olosuhteiden muuttuessa osa sanoista jää pois käytöstä ja saamelaisten poismuuton vuoksi perinteen siirto katkeaa. Seuraava dia. Ilmastonmuutos ja siihen sopeutuminen ovat saamelaisille kulttuurin muutosta ja sopeutuminen on tapahtunut omaehtoisesti ilman yhteiskunnan tukea ja se näyttää myös jatkuvan niin. Ilmastonmuutos on myös yksi hallitsematon ihmisestä johtuvan kolonialismin muoto. Sen vuoksi osa-alueissa tulee asuinkelvottomaksi, ihmiset joutuvat pakkomuuttamaan ja kulttuurit uhanalaistuvat ja ehkä jopa katoavat. Saamelaisille, kuten useille alkuperäiskansoille, ilmastonmuutos on tuonut myös uudet haasteet. Esimerkiksi vihreän kolonialismi, jossa alkuperäiskansojen alueita otetaan käyttöön ilmastonmuutoksen hillintää tukevan teknologian tai energiatarpeen takia. Esimerkiksi Norjassa on käynnissä parhaillaan uusia oikeudenkäyntejä porojen laidunalueille perustettuja tuulivoimahankkeita vastaan. Seuraava dia. Ilmastonmuutos ja siihen sopeutuminen ovat oikeita kysymyksiä. Ilmasto-oikeudenkäynnit ovat lisääntyneet ja samanaikaisesti maailmasta on tullut monimutkaisempi. Norjan laajin ja tällä hetkellä ainoa oikeustapaus oli Fovsenin tuulivoimapuisto, mikä osoittaa, että oikeudenmukaisuuskysymyksiä tulee pohtia ennen mittavien rakennushankkeiden aloittamista ja pohdinnoissa on otettava huomioon kansainvälisten ihmisoikeussopimusten velvoitteet, vaikka itse sopimukset eivät käsittelekään ilmastonmuutosta. Vuonna 2019 8 Torresinsalmen saarten asukasta ja 6 heidän lastaan valittivat YK:n ihmisoikeuskomitealle väittäen Australian rikkoneen heidän ihmisoikeuksiaan ilmastonmuutosta koskevan toimettomuuden vuoksi. Komitea antoi päätöksensä 23.9.2022 ja se on kansainvälisessä oikeudessa ensimmäinen kerta, kun valtio todetaan vastuulliseksi ilmastonmuutoksen aiheuttamien ihmisoikeusloukkausten vuoksi. Australia ei ole ratkaisua toimeenpannut eikä ole ryhtynyt riittäviin toimiin ilmastonmuutoksen vaikutusten hillitsemiseksi. Ja seuraava dia. Saamenmaan luonto ja elinolosuhteet ovat muuttuneet ja muuttumassa. Metsät ovat nousemassa yhä korkeammalle ja pohjoisemmassa. Meillä onkin Saamenmaalla ristiriita, kuten Jan Saajets omassa puheessaan käsitteli luonnonmetsien suojelun tarvetta Saamenmaalla. Samanaikaisesti pitäisi pystyä estämään tunturiemme metsittyminen. Toisin sanoen Saamenmaalla on tarvetta monipuoliselle suojelupolitiikalla, joka suojelee alueen perinteistä kasvillisuutta ja estää uusien tulokaslajien leviämisen. Suomessa ollaan kuitenkin tilanteessa, että uutta luonnon monimuotoisuusstrategiaa ja toimintaa ei ole vieläkään hyväksytty. Ja seuraava dia. Ratkaisuja ilmastonmuutoksen hillintään toki on. Porojen laidunnusta on esitetty luonnonsuojelutyökaluksi. Poro voi laidunnuksillaan hillitä tulokaslajien leviämistä avotunturiin, mutta suojelutyö edellyttää resursseja. Uudistettavassa poronhoitolaissa ei ole haluttu vastata tähän haasteeseen. Nykytiedon perusteella voidaan arvioida, että
Suomalaisen yhteiskunnan rakenteet eivät anna riittäviä edellytyksiä saamelaisille ylläpitää omaa kieltään ja kulttuuriaan saamelaisten kotiseutualueilla. Saamelaiskulttuurin uhanalainen tila heikentää saamelaisten mahdollisuuksia sopeutua ilmastonmuutokseen saamelaiskulttuurin mukaisesti. Ratkaisevaa saamelaiskulttuurille on, pieneneekö saamelaisväestön määrä yhä edelleen saamelaisten kotiseutualueella ja siirtyykö saamen kieli- ja perinteisiin elinkeinoihin liittyvä tietotaito sukupuolelta toiselle. Ja seuraava dia. Ilmastonmuutoksen hillinnällä ja sopeutumisella on merkittäviä taloudellisia vaikutuksia koko yhteiskunnalle sekä perinteisten elinkeinojen harjoittajille. Taloudellisten vaikutusten arviointi olisi keskeistä, jotta voitaisiin arvioida ilmastonmuutoksen hillintä- ja sopeutumistoimien taloudellista vaikutusta ja kansantaloudellista kannattavuutta. Ilmastonmuutoksen sopeutumis- ja hillitsemistoimien tekemättä jättäminen on suuri taloudellinen riski. Ilmastonmuutoksen globaalin kustannuksen on arvioitu olevan vuoteen 2050 mennessä 1,5–2,8 triljoonaa euroa vuodessa, siis käsittämätön summa, johon sisältyvät infrastruktuurille, omaisuudelle, maataloudelle ja ihmisten terveydelle kohdistuneet vahingot ja taloudelliset kustannukset. Ja tietenkään ilmastonmuutoksen kaikkia vaikutuksia ei voida arvioida taloudellisesti. Saamelaiskulttuurin, saamelaisen perinteisen tiedon tai perinteisen elinkeinon katoamiselle ei voida arvioida hintalappua, eikä kadonneita kulttuureja voida palauttaa. Taloudellisesti on kannattavaa tukea uhanalaisten kulttuurien ilmastonmuutoksen sopeutumista varhaisessa vaiheessa, koska silloin taloudellisten panostusten vaikuttavuus on suuri. Seuraava dia. Tarvitsemme siis toimenpiteitä ja ratkaisua, eikä toistuvia selvityksiä. Suomen saamelaisten totuus- ja sovintokomissio on nostanut esille ilmastonmuutoksen vaikutukset Suomen saamelaisiin ja myös vasta julkistetussa Ruotsin saamelaisten totuuskomission tieteellisessä antologiassa käsitellään ilmastonmuutoksen vaikutuksia. Se julkistettiin noin viikko sitten. Ilmastonmuutos ja siihen sopeutuminen tuleekin nähdä osana totuus- ja sovintotyötä. Raportin luovuttamisesta on jo kulunut 4 kuukautta ja raportin toimeenpanoa valmistelevassa komiteasta puuttuu niin saamelaisten kuin tiedeyhteisön edustus. Suomessa toimii 5 eri tiedepaneelia, yhtenä niistä saamelainen ilmastoneuvosto, jotka kokoavat alaltaan asiantuntemuksen ja tietopohjan. Ja olisikin hyvin mielenkiintoista ja tärkeää saada tiedepaneelit pohtimaan osaltaan, miten esimerkiksi totuus ja sovinto voisi edetä heidän toimialaan uusimpaan tieteelliseen tietoon pohjautuen. On tärkeää, että osana totuus- ja sovintotyötä keskitytään erityisesti nykyisten ja tulevien saamelaissukupolvien elinolosuhteiden ja kulttuurimyyrän turvaamiseen. Menneestä pitää oppia ja päästä eteenpäin. Me tarvitsemme ratkaisuja, jotka mahdollistavat saamelaislasten ja nuorten jatkamisen kulttuurissaan. Seuraava dia. Niin, saamelaiset ovat olleet vuosisatoja, jopa tuhansia kotiseutujen luonnon, eläinten ja elinympäristön hoitajia, mutta tämä vastuu katkesi lainsäädännön kehittymisen myötä ja saamelaisista tuli alueen käyttäjiä. Kanadassa vastaavan totuus- ja sovintokomission työn tuloksena suojelualueiden hallintoa ja alkuperäiskansojen osallisuutta omien alueidensa hallintaan alettiin uudelleenarvioida. Ja tämä työ on toki vielä kesken. Ja toivon henkilökohtaisesti, että totuus- ja sovintokomission työ johtaa vastaavanlaiseen prosessiin Suomessa. Ilmastonmuutos tuo saamelaisille uhkia, mutta saamelaisen perinteisen tiedon haltijoilla on kyky, halu ja usko siihen, että saamelaiset voivat sopeutua ilmastonmuutokseen kulttuurisesti kestävällä tavalla yhteiskunnan tuella sekä tieteen ja saamelaisten yhteistyöllä. Toimenpiteitä ilmastonmuutoksen hillitsemiseksi ja sopeutumiseksi on esitetty useissa eri tutkimushankkeissa. Niiden
toteuttaminen edellyttää valtiolta toimenpiteitä ja myös yhteistä tahtotilaa. Työhön tarvitaan myös kansalaisyhteiskunnan tukea. Ja sitten tämä loppudia, jossa on tuossa minun yhteystiedot ja sitten siitä kannatti nostaa sen esille, että pääsen niin kuin tätä totuus- ja sovintokomitean työn arviointia niin kuin jatkamaan tuossa Turun yliopiston Marsen hankkeessa ja toki sitten tuossa Saamelainen ilmastoneuvostossa tuon ilmastonmuutoksen osalta. Kiitoksia mielenkiinnosta. Kiitos Klementti. Ja jälleen todella mielenkiintoinen esitys, hyviä avauksia ja suosittelen tosiaan, tässä tuli pari, chatissa on yksi linkki ja tässä slide-esityksessä tuli jo pari muutakin linkkiä, mistä voi sitten saada lisätietoa tästä valtavasta teemasta. Mutta tässä Klementin esityksessä jo hiukan viitattiinkin tämän meidän viimeisen puheenvuoron aiheeseen, eli näihin uusiin, osittain myös ilmastonmuutokseen liittyviin maankäyttöpaineisiin ja niiden vaikutuksiin saamelaiselinkeinoille. Eli näistä uusista maankäyttöpaineista ja tästä vihreästä kolonialismista kutsun meille puhumaan väitöskirjatutkija Kukka Rannan, joka on laatinut totuus- ja sovintokomissiolle erillisselvityksen nimeltä Väistämisalueita ei enää ole, uudet teolliset maankäyttöpaineet saamelaisten kotiseutualueella. Ole hyvä, Kukka. Kiitos. Puore päivi puhkaide. Ensinnäkin iso lämmin kiitos myös omasta puolestani järjestäjille, yleisölle ja kaikille loistaville puhujille täällä. Olen tosissaan Lapin yliopistosta väitöskirjatutkija ja Lappeenrannasta kotoisin. Asun Helsingissä, suomalainen tutkija. Viimeiset 10 vuotta on perehtynyt saamelaisten oikeuksiin ja suomalaiseen kolonialismiin. Saamelaisten totuus- ja sovintokomissio julkaisi viime vuoden kesäkuussa laatimani 112-sivuisen selvityksen uusista näistä teollisista maankäyttöpaineista. Ja tässä tapaustutkimuksessa tarkastelin juuri energiasiirtymään liittyviä teollisia maankäyttöpaineita saamelaisten kotiseutualueella ja saamelaisten osallistumisoikeuksia maankäytön suunnittelussa ja päätöksenteossa. Lisäksi huomioin myös maankäyttöpaineiden vaikutuksia saamelaisten hyvinvointiin, koska tämä aihe nousi niin selkeästi esiin aineistosta. Keskeinen aineisto, minulla oli erilaisia asiakirjoja, kuten lausuntoja, kannanottoja, valituksia ja päätöksiä, sekä tein haastatteluja ja käytin paljon erilaista tutkimuskirjallisuutta ja myös, koska tämä aihe on hyvin ajankohtainen, niin käytin paljon uutislähteitä. Seuraava dia, kiitos. Saamenmaalla joka alueella ja sukupolvella on omat kokemuksensa maiden menetyksistä ja elinmahdollisuuksien kaventumisesta. Nykyiset sukupolvet yrittävät yhä sopeuttaa saamelaista elämäänsä aiempien sukupolvien aikana tapahtuneisiin valtaviin ympäristömuutoksiin. Saamelaisyhteiskunta on jälleen suurten muutosten ja sopeutumisen edessä, kun ensinnäkin ilmastonmuutos on alkanut vaikuttaa voimakkaasti Saamenmaan ympäristöön ja saamelaiselinkeinoihin ja erityisesti juuri poronhoitoon. Ja ilmastonmuutoksen seurauksena saamelaisten kotiseutualueeseen kohdistuu myös uusia teollisia maankäyttöpaineita energiasiirtymän tarpeisiin. Ja näistä keskeisimpinä tulevaisuuden uhkakuvina nähdään kaivostoiminta ja tuulivoima. Alkuperäiskansan oikeuksista puhuttaessa kulttuurin suojelemista ei voi erotella maaoikeuksista. Ja jotta oikeus kulttuurin harjoittamiseen on mahdollista, tulee alkuperäiskansojen voida keskeisesti osallistua ja vaikuttaa omien toimielintensä kautta perinteisiin elinkeinoihin käytettyjen maiden ja vesien hallintaan ja päätöksentekoon. Mutta todellisuudessa sitten päätöksenteossa Suomessa alkuperäiskansan oikeuksia ei kuitenkaan joko tunneta tai niitä ei toimeenpanna, eikä alkuperäiskansojen yksi keskeisin itsemääräämisoikeuden elementti eli vapaa ja tietoon perustuva ennakkosuostumus toteudu Suomessa. Yhä useammin saamelaiset ovat joutuneet hakemaan oikeutta YK:sta ihmisoikeusvalvontaelimiltä, kun oikeudet kotimaisessa lainsäädännössä ja sen toimeenpanossa eivät toteudu. Vaarana on pakkosulautuminen valtakulttuuriin, jos perinteiset maat loppuvat, eikä perinteisen kulttuurin mukainen luontosidonnainen elämä ole enää mahdollista. Seuraava dia, kiitos.
Nykyinen energiasiirtymä perustuu pitkälti sähköistymiseen, mikä lisää tuulivoiman tarvetta ja sen rakentamisen puolestaan tarvitaan paljon akkumineraaleja ja harvinaisia maametalleja. Paine tuulivoimaloiden rakentamiseksi ja uusien kaivosten avaamiseksi saamelaisalueella kasvaa koko ajan ja niillä on jo varsin pitkä historia Norjassa ja Ruotsissa. Samaan aikaan laidunmaiden jäädessä yhä ahtaammalle yhteiskunnalliset liikkeet ja aktivismi saamelaisten oikeuksien puolesta ovat yleistyneet pakon edessä ympäri Saamenmaata. Suomessa saamelaisten kotiseutualueella ei toistaiseksi vielä ole yhtään teollista tuulivoimapuistoa tai kaivosta, mutta useita erilaisia suunnitelmia on kuitenkin ollut vireillä. Suomessa arvellaan olevan runsaasti energiasiirtymässä tarvittavia kriittisiä raaka-aineita ja valtaosa malminetsintätoiminnasta kohdistuu juuri Lappiin. Akkumineraaleja ja harvinaisia maametalleja etsivät kaivosyhtiöt ovatkin osoittaneet kiinnostustaan saamelaisten kotiseutualuetta kohtaan saamelaisten selkeästä vastustamisesta huolimatta. Lisäksi viime vuosina Lapin liitto valmisteli selvitystä tuulivoiman rakentamisesta saamelaisten kotiseutualueelle ilman saamelaisten suostumusta. Monille saamelaisille energiasiirtymä näyttäytyykin mustana tai vihreänä kolonialismina, koska käytännössä mikään ei ole muuttunut. Saamelaisten maat ovat loppumassa, ulkopuolinen maankäytön paine on jatkuvaa eikä saamelaisten itsemääräämisoikeus toteudu. Päinvastoin saamelaisten oikeuksia sivuutetaan päätöksenteossa systemaattisesti. Seuraava dia, kiitos. Käsivarren paliskunnan saamelaiset ovat joutuneet sopeutumaan kerta toisensa jälkeen esimerkiksi 1800-luvun valtioiden välisten rajasulkujen aiheuttamiin valtaviin laidunmenetyksiin ja 1950-luvulta alkaen kasvaneeseen turismiin sekä ilmastonmuutoksen tuomiin haasteisiin. Kaivosmineraaleja Käsivarren alueella on etsitty 1950-luvulta alkaen ja arvioiden mukaan alueella on useita metalleja, jotka ovat keskeisiä energiasiirtymässä. 2010-luvulta alkaen Käsivarren paliskunnan laitumille on myönnetty geologisia tutkimuslupia sekä tehty useita aluevarauksia ja myönnetty 1 malminetsintälupa. Saamelaiset ovat vastustaneet näitä kaikkia ja valittaneet hallinto-oikeuteen, missä valitukset kuitenkin on hylätty kerta toisensa jälkeen, vaikka saamelaiset ovat perustelleet hyvinkin painokkaasti kaivossuunnitelmien erilaisia vakavia vaikutuksia. Korkein hallinto-oikeus on myös linjannut, ettei saamelaisilla ole muutoksenhaku eli valitusoikeutta laisinkaan malminetsinnän yhteydessä, aluevarauksen yhteydessä. Erässä lausunnossa todettiin muun muassa saamelaisten Käsivarren paliskunnan osalta, että mahdollinen kaivos olisi alueen kaikkien poronhoitajien kannalta täysin kestämätön tilanne ja että se johtaisi heidän elinkeinonsa ja kulttuurinsa tuhoutumiseen tai ettei väistämisalueita kerta kaikkiaan ole enää tarjolla. Käsivarren paliskunta myös totesi valituksessaan lausunnossaan, että Suomen valtio luo uhkakuvia, jotka voivat saada nuoret harkitsemaan muita elinkeinoja. Ilman nuoria perinteinen poroelinkeino ja sitä myötä koko Käsivarren saamelainen kulttuuri on vaarassa kuolla kokonaan. Saamelaiskäräjät ja Käsivarren paliskunta myös totesivat korkeimmalle hallinto-oikeudelle, ettei heidän lausuntojaan pidetä uskottavina ja kuvatut vaikutukset poronhoitoon sivuutettiin. Kesällä 2020 jälleen yhden uuden aluevarauksen jälkeen joukko saamelaisia perusti paniikin ja hädän keskellä ei-kaivoksia Käsivarten kansanliikkeen ja keräsi muutamassa kuukaudessa lähes 40 000 nimeä adressiin, joka luovutettiin ympäristö- ja ilmastoministerille ja Suomen hallitukselle samalla kun saamelaisdelegaatio tapasi Helsingissä ministeriöiden edustajia, mistä näette tässä kuvia. Adressi oli yksi keino osoittaa kielteinen kanta kaivosaikeelle, sillä alueen saamelaiset kokevat, ettei heillä ole lakia turvanaan, eivätkä he ole tasaveroisia neuvottelukumppaneita. Kun kaikki kotimaiset oikeussuojakeinot oli käyty läpi, joukko Käsivarren alueen saamelaisia kääntyi YK:n puoleen saadakseen oikeutta viimeisenä keinonaan. Syksyllä tulikin sitten ratkaisuja, kun YK:n TSS-komitea, eli taloudellisten, sosiaalisten ja sivistyksellisten oikeuksien komitea ja lapsen oikeuksien komitea antoi Suomelle langettavat ratkaisut. Eli Suomen valtio loukkasi saamelaisten oikeuksia myöntämällä malminetsintäluvan ja aluevarauksen ilman vaikutusten arviointia
ja asianmukaista osallistamisprosessia sekä ilman saamelaisten vapaata ja tietoon perustuvaa ennakkosuostumusta. Yksi valitusasia Hietakerron aluevarauksesta on yhä kesken YK:n ihmisoikeuskomiteassa, mutta huomasin juuri, että GTK tiedotti kesäkuussa 2025, että se ei enää hakenut päättyneelle Lätäs 1 malminetsintäluvalle jatkoa. Ja tämä on kyllä valtava helpotus alueen saamelaisille ja luonnonsuojelijoille. Seuraava dia, kiitos. Lapin ja Hammastunturin ja Ivalon paliskunnat on pitkään kärsineet monenlaisista maankäytöistä alueillaan, kuten metsätaloudesta, vesivoimasta, turismista, puolustusvoimien toiminnasta, koneellisesta kullankaivuusta sekä autoteollisuuden kylmätestaustoiminnasta. 1950-luvulta alkaen, mistä Ulla jo tässä puhukin, Lapin paliskunta on menettänyt elintärkeitä maitaan, kyliä, porolaitumiaan, metsäteollisuudelle ja Euroopan suurimpien tekojärvien Lokan ja Porttipahdan alle. Saamelaisten pakkomuutto merkitsi kulttuuri- ja kieliverkostojen tuhoutumista sekä suomen kielen yleistymistä käyttökielenä. Syksyllä 2021 Tukes hyväksyi Lapin, Hammastunturin ja Ivalon paliskuntiin 2 aluevarausta. Alueen saamelaiset oli juuri selvinneet Jäämeren ratasuunnitelman uhasta ja sitä vastaan käydystä vuosien mittaisesta hyvin väsyttävästä taistelusta, kun päälle vyöryi uusi kaivosten uhka. Saamelaiskäräjille ja paliskunnille tietovarauksesta tuli tyypillisen tapaan median kautta täysin yllätyksenä. Saamelaiset valittivat hallinto-oikeuteen, joka jätti valitukset tutkimatta. Myöskään Euroopan ihmisoikeustuomioistuin, jonka puoleen käännyttiin, niin ei ottanut asiaa käsiteltäväkseen. Keväällä 2023 Ivalon paliskuntaan Nellimin tehtiin malminetsintälupahakemus alueelle, jossa on harvoja elintärkeitä jäljellä olevia vanhoja luonnontilaisia metsiä. Lopulta onneksi tämä malminetsintälupahakemus peruutettiin kaivosyhtiön toimesta taloudellisista syistä johtuen. Kiitos, seuraava dia. Saamelaisten kotiseutualueella on kaivoslain mukaista kaivostoimintaa nykyisellään lähinnä koneellisen kullankaivun muodossa ja se keskittyy ennen kaikkea Hammastunturin, Ivalon ja Lapin paliskuntien alueelle. Vaikka kyseessä on pienimuotoinen kaivostoiminta eikä se liity suoraan energiasiirtymään, on koneellisen kullankaivun haittavaikutukset merkittäviä saamelaisille ja siksi on tärkeää avata kumulatiivisten kokonaisvaikutusten ymmärtämiseksi. Oleellista on, että saamelaiskäräjien ja saamelaisten paliskuntien kanta koneelliseen kullankaivuuseen on lähtökohtaisesti kielteinen, sillä nämä vaikutukset ympäristöön ja poronhoitoon on huomattavia ja myöskin, koska kaivostoimintaa korvaavia maita ei enää ole olemassa. Lupa-alueita on yleensä useita vierekkäin, mutta kaivoslupaviranomainen Tukes tarkastelee hakemuksia alue kerrallaan ja myöntää lupia ilman riittävää vaikutusten arviointia eikä katso kokonaisuutta. Ja näitä lupapäätöksiä tehtäessä saamelaiskäräjien ja saamelaispaliskuntien kannat sivutetaan toistuvasti. Eli saamelaiskäräjien ja saamelaisten vaikuttamismahdollisuudet näissä kullanhuuhdonta-asioissa ovat marginaalisia. Seuraava dia, kiitos. Tuulivoima saamelaisten kotiseutualueella. Eli kotiseutualueella on vallinnut hyvin laaja konsensus siitä, ettei tuulivoimaa edistetä lähitulevaisuudesta. Ja tästä on linjattu muun muassa Metsähallituksen luonnonvarasuunnitelmassa yhdessä saamelaiskäräjien ja Kolttien kyläkokouksen sekä saamelaisten kotiseutualueen kuntien kanssa. Tästä huolimatta Lapin liitto käynnisti vuonna 2023 Lapin aurinko- ja tuulivoimaselvityksen ulottuen myös saamelaisten kotiseutualueelle, ja se tehtiin saamelaiskäräjien mukaan saamelaisilta salassa. Saamelaiskäräjät esitti, että Lapin liitto poistaisi tästä selvityksestä aurinko- ja tuulivoimalla alueet kokonaan saamelaisten kotiseutualueelta ja painotti, ettei Lapin liitolla ole saamelaisten vapaata tietoon perustuvaa ennakkosuostumusta, koska uusia alueita muun maankäytön väistämiseen ei enää ole jäljellä. Valmistelussa esiintyi runsaasti asiavirheitä, joita ei pyynnöistä huolimatta korjattu. Karttakyselyssä ei annettu tarkkoja paikkatietoja, minkä vuoksi tuulivoimaloiden vaikutusten todellinen arviointi ei ollut mahdollista. Valmis selvitys oli sitten monin osin
puutteellinen eikä vaikutuksia saamelaiskulttuurin oltu arvioitu laisinkaan pyynnöistä huolimatta. Jatkossa Lapin tuulivoimaselvityksen 2023-2024 tuloksia hyödynnetään tulevassa maakuntakaavoituksessa ja sitä valmistelusta vastaa Lapin liitto. Seuraava dia. Uudet teolliset maankäyttöpaineet ja toistuva saamelaisten sivuuttaminen itseään koskevassa päätöksenteossa asettavat saamelaisyhteisöjen jaksamisen hyvin vakavan uhan eteen, mihin valtayhteiskunta vaikuttaa keskeisesti syrjivillä toimillaan. Saamelaiset joutuvat toistuvasti pyytämään viranomaisia laatimaan vaikutusten arvioinnin ja lähes poikkeuksetta se on toteutettu puutteellisesti. Tällöin neuvotteluille ei ole edellytyksiä eikä saamelaisilla ole mahdollista päättää suostumuksestaan hankkeelle tai arvioida huomattavan haitan ylittymistä. Ja vaikka malminetsinnässä varausvaiheessa saamelaisilla ei ole muutoksenhakuoikeutta, tästä huolimatta saamelaiset usein valittavat sekä laativat myös lausuntoja, muodostavat kansanliikkeitä ja keräävät adresseja, jotta voisivat kaikin mahdollisin keinoin osoittaa suostumuksensa puutteen heti alusta alkaen. Tavoitteena on estää mahdollinen kaivos alueellaan tulevaisuudessa, jotta saamelaiskulttuurin jatkuvuutta voidaan suojella myös tuleville sukupolville. Yksikin aluevaraus ja uusi maankäyttösuunnitelma nielee aivan valtavasti aikaa ja resursseja ja vie myös kohtuuttomasti yhteisöjen voimia ja yksityisten ihmisten rahaa suuria määriä. Ja tämä kaikki on pois saamelaisen kulttuurin parissa elämisestä ja sen kehittämisestä. Seuraava dia. Ja yksi keskeinen havainto tästä aineistosta on saamelaisten kohtaama valtava psykologinen taakka, psyykkinen kuormitus. Saamelaisten laatimissa lausunnoissa, valituksissa ja medialausunnoissa toistuu jatkuva uhka maiden loppumisesta, pelko saamelaiskulttuurin jatkuvuuden katkeamisesta ja perinteisen poronhoidon loppumisesta. Saamelaisyhteisöt joutuvat elämään jatkuvan epävarmuuden keskellä ja monien huolena on nuorten sitoutuminen perinteisiin elinkeinoihin joka puolelta vyöryvien erilaisten uhkien keskellä. Lisäksi moni saamelaisnuori joutuu kasvamaan jatkuvien oikeuskamppailujen keskellä aivan liian nuoresta lähtien. Seuraava dia, kiitos. Jotta saamelaisten totuus- ja sovintokomission työ voisi onnistua, tulee ennen kaikkea valtion korjata syrjiviä rakenteitaan. Oikeudenmukaisen yhteiskunnan ja reilun siirtymän saavuttamiseksi saamelaisten itsemääräämisoikeutta, ennakkosuostumuksen periaatetta ja saamelaisten tosiasiallista yhdenvertaista asemaa yhteiskunnassa tulee vahvistaa lainsäädännöllä ja sen toimeenpanossa. Myös saamelaisten hyvinvoinnin tukeminen on äärimmäisen tärkeää. Pienissä yhteisöissä yksikin yhteisön jäsen on keskeinen uhanalaisen kulttuurin kantaja ja jatkaja. Tässä sitten keskeinen tekijä saamelaisten yksilöiden ja yhteisöjen hyvinvoinnin vahvistamiseksi on juurikin itsemääräämisoikeuden vahvistaminen, minkä turvin voidaan myös suojella Saamenmaan luontoa. Ja aika rupeaa loppumaan. Muutamia nostoja on tässä ihan suositukseksi, että kumulatiivisten vaikutusten arviointia tulee edistää kaikkien viranomaisten toiminnassa ja kuten tässä on mainittu monta kertaa, saamelainen perinteinen poronhoito sekä siidajärjestelmä tulee tunnistaa poronhoitolaissa. Kaivoslakia tulee uudistaa niin, että saamelaisilla on muutoksenhakuoikeus jo varausvaiheessa ja saamelaisten psykososiaalisen tuon yksikön toiminta tulee vakinaistaa ja myös tämä Ulla tykkää tästä perusopetuksen opetussuunnitelmaan tulee kehittää niin, että siinä on riittävät ja nykytietoon perustuvat perustiedot saamelaisista alkuperäiskansana ja tämä tulisi tehdä saamelaisten kanssa yhteistyössä. Iso lämmin kiitos järjestäjille ja kaikille yleisölle. Kiitos Olu Kiihtu, Spässep, Takka. Kiitokset Kukka. Ja tässä nyt meidän tosiaan webinaari alkaa lähestyä loppua. Meillä on onneksi vielä pieni hetki aikaa keskustelulle, kysymyksille. Mulla on tuonne chattiin niitä on tullut ehkä jotain kysymyksiä. Mulla on myös etukäteen lähetetty ilmoittautumisen yhteydessä koko liuta kysymyksiä. Ja ehkä mä pyytäisin, jos tässä vaiheessa nämä kysymykset on varmaan niin kuin osoitettu meidän näille asiantuntijavieraille, puhujille, että jos puhujat, jotka vielä on paikalla, niin jos laitatte vielä kameraa ja
mikrofonia sen verran päälle, niin päästään tähän hiukan vielä keskustelemaan. Ehkä tähän loppuun vielä sellaisen voisin niin kuin nostaa vähän niin kuin yhteenvetona näistä esityksistä, että vaikka tässä paljon käytiin erilaisia niin kuin ongelmia ja haasteita, mitä saamelaiset on kohdanneet ja mitä Saamenmaan luonto tällä hetkellä kohtaa, niin mun mielestä näissä esityksissä nousi myös esiin rohkaisevia esimerkkejä siitä, että niin kuin nimenomaan saamelaisten niin kuin että ympäristöliikkeen toimijat esimerkiksi voi olla saamelaisten tukena näissä asioissa ja tällaisella isolla yhteistyöllä, niin kuin esimerkiksi minkä Kukka nosti tästä Käsivarren kaivoksia vastustavasta liikkeestä, että sillä voidaan saada kuitenkin muutosta aikaan ja pysäytettyä näitä huonoja hankkeita. Mutta jos mä nostan täältä tällaisen kysymyksen, mikä on tullut, että onko nyt noussut, saamelaisten totuus- ja sovintokomissio on siis tehnyt valtavan laajan selvitystyön, mutta minkälaisia nyt uusia tiedon ja tutkimuksen tarpeita on tunnistettu erityisesti liittyen tähän maankäyttöön, ilmastonmuutokseen, vesistöjen muutokseen, eli minkälaisia asioita nyt pitäisi alkaa tutkimaan ja selvittämään lisää? Onko kysymys nyt, onko vielä tiedon tarpeita vai tarvitaanko enää toimintaa? Haluaisiko kuka haluaisi vastata tähän? Janne, ole hyvä. Kiitos Elina, puheenjohtaja. Joo, olen sitä mieltä, että tutkimusta tarvitaan ehdottomasti lisää kaikista näistä osa-alueista, joita nyt on esittänyt Tero, Klemetti ja Kukka. Ja myös tätä, mitä se ehkä keskeinen asia on se kokonaisuuden hahmottaminen siitä, että mitkä saamelaisyhteisöt tarvitsevat minkäkin verran maata mihinkin käyttöön, että poronhoidon osalta on kehitetty jonkinnäköisiä kumulatiivisia vaikutusten arviointimenetelmiä Ruotsissa ja Suomessa, Norjassa, ja ne on aika mielenkiintoisia, mutta sitten muiden maankäytön elinkeinojen osalta ei ole juurikaan kehitetty, että näitäkin tulisi kehittää. Esimerkiksi se, että kuinka kumulatiivisesti vaikutetaan esimerkiksi vesistöjen tilaan, mistä Tero justiinsa puhui. Sitten tämä kumulatiiviset vaikutusten arviot poronhoitoon on nekin täysin vielä tutkimatta kunnolla. Eli tämmöiset maankäytön kokonaisvaikutukset näistä kaikista eri maankäyttötekijöistä, mistä Kukka tuossa puhuu, ilmastonmuutokseen yhdistettynä plus sitten mitä vesistövaikutuksia, niin näillä on kaikilla suuret vaikutukset siihen, että miten se saamelaiskulttuuri yhteisökohtaisesti pärjää, ja se pitäisi tietää ennen kuin tuodaan uusia maankäyttöasioita niille alueille. Kiitos. Kiitos. Haluatko Kukka jatkaa tästä? Joo, kiitos. Tässä hyvinvoinnin tutkimuksessa on aika todella isoja puutteita, varsinkin Suomessa. Ja itse olen tarkentanut tätä omaa tutkimustani juuri siihen suuntaan, eli tällä hetkellä selvitän väitöskirjallani, miten nämä uudet teolliset maankäyttöpaineet, ilmastonmuutos, saamelaisten oikeuksien systemaattinen sivuuttaminen, ylisukupolviset traumat ja tämä jatkuvasti kasautuva psyykkinen kuormitus vaikuttaa kumulatiivisesti tähän saamelaisten hyvinvointiin, ja väitänkin, että tämän kulttuurisen ja psyykkisen hyvinvoinnin heikentäminen on osa assimilaatiota ja kolonialistisesti tuotettu tila. Tämä on semmoinen, mihin paneudun, ja tästä myös Klemetti on nostanut esiin omissa mainioissa monissa tutkimuksissaan, että tästä hyvinvoinnista tarvitaan lisätietoa. Kiitos. Klemetti, haluatko vielä lisätä tiedon tarpeista? No, toki. Tiedon tarpeita on olemassa ihan. Kyllähän meillä on tietenkin se ihmeellinen tilanne, että saamelaisilla harjoittamilla elinkeinoilla ei ole minkäänlaista saamelaiskulttuurin mukaista suojaa. Ei poronhoidossa, ei metsästyksessä, ei kalastuksessa. Ja sitten jos mennään vielä tuohon
tuohon, mistä nostinkin tuon esille, että tuo suojelullinen hallinto ja sitten alkuperäisten osallisuus omien alueellisen hallintaan, niin sehän on selvää, että semmoinen pitäisi olla ja se on ollut aina. Ja, mutta sitten tosiaan, kun se valtio nyt on ymmärtänyt sen sillä tavalla, että sillähän voi tienata. Metsähallitus muun muassa myy lupia ja rikastuu sillä mahdottomasti, että se huolehtii turistien oikeuksista, mutta ei saamelaisten oikeuksista sillä alueella. Tämmöisistä asioista, ja tästähän pitäisi niinku tutkia ja tuoda se esille, että se vaan on, kyllä se on minun mielestä ihan selkeä semmoinen assimilaatiopaine olemassa siihen, ja että varmaan täyttäisimme sen edelleenkin sen ensimmäisen ilosopimuksen edellytykset, eli sen ilo numero 108, joka oli pyrkimys assimiloida saamelaisia. Ja sitten niin kuin tosiaan tuossa toin sen esille, että meillähän on se tilanne kuitenkin, että niin kuin saamelaiskulttuurin tulevaisuuden kannalta meidän nuoret ja lapset, ne muuttaa tai ne syntyy tuonne kaupunkialueille ja ne kasvaa siellä ja ei ne ole sitten tämän saamelaiskulttuurin piirissä. Se on hyvin hankala poronhoitoa ja metsästystä ja kalastusta harjoittaa kaupunkialueille. Tämmöiset asiat niin kuin piilotetaan itse asiassa, ja nämä on sitten hyvin tärkeitä asioita tutkia. Ja itse asiassa tuossa ilmastonmuutostutkimuksessa, kun olen haastatellut eri alueilta ihmisiä, Inarista, niin Ison Luula ja Järven alueelta, niin muutama informantti sanoi juuri, että ensimmäisenä he huomasivat ilmastonmuutoksen vedessä. Ja nämä on sellaisia mielenkiintoisia kysymyksiä, joihin ei ole kyllä varmasti tutkimus edes paneutunut. Että kyllä meillä on valtavasti näitä tutkimuskysymyksiä. Kiitos. Kiitos. Tero, vielä haluatko tähän kommentoida? Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja. Mielestäni tämä niinku vesien tila, se on dramaattisempi ja suuremmassa muutoksessa kuin mitä on ymmärretty. Ja silloin kun me siirrytään tällaisen, minkä saamelaiset on tuoneet vuosikymmeniä, satoja esiin, että on olemassa tällaista kulttuurin kannalta hyvin merkittäviä kaloja, vaikka siika tai lohi tai taimen nieriä, niin rautu, tämä on niin kuin silleen aika abstraktia puhetta kuitenkin, ja sitä on 70-luvulta asti systemaattisesti saatu tietenkin eteenpäin. Muutosta on saatu, kun on totuuskomissio ja sovintokomissio, mutta se tilanne on niin kuin todella paha. Ja se on täällä, ja niihin asioihin, joita vesistöihin liittyen saamelaisten kanssa ja heidän johtamanaan voitaisiin nyt vielä tehdä, niin pitäisi ryhtyä, niin kuin esimerkiksi tuolla Näätämöjoen yhteishallintahommassa on pyritty 15 vuoden ajan toimimaan, voidaan puhua tämmöisestä ekologisesta niin kuin taakasta tai viiveistä, mutta viimeistään nyt. Ja kaikki nämä suuret saamelaisten kotiseutualueen jokivaluma-alueet niin tulisi saattaa näiden rauhoituksen ja ennallistamisen piiriin. Ja ainoastaan saamelaisilla on useimmissa tapauksissa sellaista tietoa, mitä tutkijoilla ei ole, esimerkiksi historiallisen muutoksen tai ennen näitä hakkuita, vesistöjärjestelyitä tai muita olleiden luonnon eri näkökulmien ja olemuksien niin kuin tilasta. Eli meillä on myös se ongelma, että tiivistäen, että tilanne on vakava, toimeen pitäisi ryhtyä tänään, ja me ei edes tiedetä, mitä me menetetään. Että meillä on yksi saamelaismetsäalue, jota me ennallistetaan, jossa on 70 hehtaarin alueelta löytynyt 19 uhanalaista luontotyyppiä.
Eli vaikka tässä nyt voi kritisoida, että joku ukko taas puhuu paljon luvuista ja datasta, mutta sen selkokielinen lause on se, että Saamenmaan luontoa ei edes tunneta tieteen keinoin. Vain saamelaiset tuntee sen kokonaisuudessaan. Ja jotta me voitaisiin oikea-aikaisia ja mittakaavaltaan oikeita toimia käynnistää, niin tämä työmaa on aivan valtava. Ja mä haluan sanoa sen tässä ääneen, että tämmöinen laaja koaliitio ennallistamisen, suojelun ja Saamenmaan ja saamelaisten oikeuksien tukemiseen tulisi perustaa tänään. Kiitos Tero. Siinä oli painavia sanoja ja ehkä myös vastaus moneen kysymykseen, kun täällä oli paljon kysytty myös kysymyksissä sitä, että miten niin kuin erilaiset toimijat, virkamiehet, tutkijat, ympäristöliike voisivat niin kuin tukea saamelaisia ja puolustaa Saamenmaan luontoa, niin tässä nyt oli hyvin konkreettinen ehdotus. Klementti, haluatko vielä tähän, tämä taitaa olla viimeinen puheenvuoro nyt tässä. No niin, kiitos, käytän sen sitten huolellisesti. No, ei oikeastaan näihin teemoihin, mutta se, että kun tuommoiset tutkimuskysymykset ja myös sitten semmoiset, jos ne ei johda mihinkään, niin sitten oikeudelliset toimet, niin ne voi johtaakin johonkin. Ja tästähän on hyvä esimerkiksi tuo kirjaustuomio tuolla Ruotsin puolella. Ja tämä Turun yliopiston Marseen-hanke nyt järjestää tuossa Marianpäivä perjantaina tuolla Hetassa tähän liittyvän semmoisen juristien tekemän tommosen katsauksen näihin kysymyksiin, mitä kirjaustuomio merkitsi Ruotsin saamelaisille, ja sitten siinä spekuloidaan, että mitä se voisi merkitä Norjan saamelaisille ja myös Ruotsin saamelaisille. Ja sitten siinä on sitten semmoinen paneelikeskustelu vielä, ja Turun yliopiston apulaisprofessori Daniela Antinouklu on myös sillä mukana, ja tuo juuri tämän Marseen hankkeen kannalta semmoisia olennaisia huomioita. Tämmöinen pikku mainos tähän loppuun. Kiitos. Kiitos. Ja hyvä tietää myös näistä, että tutkimus jatkuu ja uutta tietoa kuitenkin myös tulee ja tuotetaan. Mut nyt valitettavasti tämä meidän erittäin mielenkiintoinen 2-tuntinen on päättymässä. Kuten vähän epäilinkin, niin aika kävi lyhyeksi näin laajan aiheen edessä, mutta haluaisin kiittää kaikkia meidän asiantuntevia puhujia aivan mielettömän hienoista alustuksista ja myös kaikkia meidän osallistujia. Todella hienoa nähdä, että aihe kiinnostaa meitä. Oli täällä yli 150 ihmistä linjoilla. Minusta tämä on nyt osoitus siitä, että tämä aihe todellakin kiinnostaa ja todellakin toivon, että tämä keskustelu ei suinkaan, että tämä ei suinkaan ole tämä niin kuin, vaikka webinaari päättyy, mutta sanotaan näin, että keskustelu jatkuu toivottavasti muilla foorumeilla. Eli webinaarin järjestäjien puolesta vielä oikein lämmin kiitos kaikille ja mukavaa illanjatkoa. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos paljon kaikille ja Elinalle ja Enterille. Hei. Hei hei. Kiitos. Kiitos. Hei. Hei hei.